Tämä on Paskapuhetta, mutta uskon podcast. Ohjelmaosioina muun muassa viikon juttu sekä viikon positiivinen ja negatiivinen. Miten herra vuonna 2022 kukaan suoltaa tuommoista paskaa? Hei! Tervetuloa! Tämä on Paskapuhetta, mutta uskon podcast. Ja täällä meitä on minä, Helmi, ja hän, Joonas. Hyvää päivää. Mukavaa sunnuntaipäivää. Kaikille rakkaille ystäville. Kyllä. Ja muillekin. Ja ne, jotka tätä Spotifysta kuuntelee, niin hyvää jotakin muuta viikonpäivää. Kyllä. Ja ehkä mahdollisesti myös jotain muuta päivän ajankohtaa, vuorokauden aikaa. Sekin vielä. Olisi jotakin kiva ajatus, jos joku kuuntelisi näitä yöllä. Laittakaa meille palautetta, jos te kuuntelette tätä yöllä. Siis kun mä en muista, ollaanko me joskus puhuttu tästä, että niinku ihmiset kuuntelee podcasteja ja äänikirjoja sille ennen nukkumaan menoa. Ollaan puhuttu. Joo. Niin sitten se vaan se ongelma, että mun kiekumiset täältä, minun naurut voi olla vähän semmoinen ongelma, jotka niinku herättää ihmisen sieltä syvimmästä unesta. Se on varsinaisesti ongelma, mutta on se jotenkin kiva ajatus. Jotenkin ihana ajatella. Se on yksi syy, tavallaan, niin kuin, mä oon itsekin kuunnellut jossain vaiheessa paljon äänikirjoja niin kuin nukkumaan mennessä. Joo. Ja siksi on hienoa, kun noissa Nextorissa ja muissa palveluissa kaikissa on vissiin toi uniajastin. Joo, se kyllä. Sen silleen, että se katkaisee automaattisesti. Mulla se vaan kusi jostain syystä mun herätyksen. Oho. Niin sit en tehnyt sitä enää. Joo. Mutta mutta joo, niin siis yksi kanssa, kun mä jossain vaiheessa vieläkin himottais, jos edelleenkin haluatte, että mä luen jonkun kirjan äänikirjaksi, niin I will be happy to do that. Tällä minun ihanan samettisella pehmeällä. Saatte valita vielä sävynkin, jos sitten maksatte. Mutta lähinnä siis se, että siis jotenkin kauhean miellyttävä ajatus, että niinku tavallaan joku ihminen jossain, josta minä en tiedä mitään, vaan kuuntelee jotain minun ääntäni ja niinku nukahtaa ja nukkuu hyvät yöunet. Joo, Se olisi jotenkin ihanaa. Ois. Mutta tuskinpa Joonas, tuskinpa. Jaaha, sitä ollaan ihan negatiivitaavena vittu liikenteessä. Mikä? Negatiivitaavena. Vittu ihana. Mä vaan siis pelasin aikoinaan Team Fortress 2 joskus muksuna ja siellä oli jonkun nimimerkki, oli Laksatiivitaavi, joka oli myös ihana. Oi voi. Lapsena Team Fortress. Ei silloin, kun minä olin lapseni, siis, ei ollut Team Fortress. No yläasteella olin ja onhan silloin minä vielä olin lapsi. silloin aikuinen. Sä oot ollut silloin aikuinen, koska tämä on sillä tavalla sairas ihmissuhde, että minä jonkun vanhan sedän kanssa teen podcastia. Nonni. Anteeksi. Positiivisen kautta. Mulla on ollut ikävä sua selkeästi niin, nyt. Mä huomaan. Meillä oli juhannustauko. Silloin kun minä olin lapsi, minä sanottiin, että rakkaudesta se hevonenkin potki. Mm-hmm. Sillä tosin kyllä normalisoitiin ja neutralisoitiin tavallaan, että ei tarvitse puuttua kiusaamiseen. Joo, kyllä. Not cool. Mutta tavallaan se periaatteessa, koska sehän piti monesti paikkaansa. Pojat kiusasi silleen pikkainen tyttöjä tai niin kuin, tämä on se klassinen. Niin. Pojat vetää tyttöjen hiuksista ja muuta, tiedäksä, että koska tykkää. Niin. Tavallaan, että se tulee siitä. Ja se piti tosi usein paikkansa. Kyllä. Mutta ei se silti tarkoita, että se on ok. Joo. Opettaja ei voi olla silleen, että rakkaudesta se hevonenkin potkii. Sitten ihmetellään, että miksi käydään terapiassa aikuisena. Joo. Se on niinku, helvetti. Kyllä, mutta hei siis, Joonas, mitä sulle kuuluu? Mä tiedän. Mä just puhuin tuossa terapiassa yksi päivästä, että mulla on ollut taas vähän paskaa. Ei. Tätä siis niin, kaikki on ihan hyvin. Olisi fine, mutta jotenkin on ollut vähän semmoista masennuskauden tynkää tässä selkeästi aluillaan taas, että huomaa niin kuin mielialasta ja sitten semmoisesta niin kuin toiminnasta ja alkaa se semmoinen dopamiini-fiend. Tiedätkö semmoinen, että rupeaa, tiedätkö, mistä tahansa saa pienet kiksit, että jos olisin enemmän niin kuin ongelmiin taipuvainen, niin tässä kohtaa varmaan pelaisin rahapelejä tai ryyppäisin tai harrastaisin, kävisin huorissa tai jotain muuta vastaavaa. Niin kuin, tiedätkö,
anteeksi jos toi loukkasi jotakuta, mutta niin kuin siis käyttäisin seksityöntekijöiden palveluita. Joo. Niin kuin, tai jotain, tiedätkö, että jos mulla olisi taipumusta semmoiseen, niin kuin semmoiseen, että kun jostain saisi ne kiksit, että niin kuin jaksaa huomiseen tyyppisesti. Siitä mä yleensä huomaan, mutta siis muuten kaikki on ihan fine. Se on ollut ihan kivaa, mulla alkoi lomaa tänään. Ai että. Ja pari viikkoa tässä saa nyt kesälomailla, ensi viikolla mökkeilyä tiedossa ja kaikkea muuta kivaa. Ja nyt saattaa vielä olla niin, että hyvä tuuri, että parina ekana päivänä sillä mökillä sattaa vettä, mikä olisi oikein, tiedätkö, kivaa. Koska siis niin kuin vitsit, tiedätkö, mökin terassilla kuuntelet sateen ropinaa, juot aamukahvia ja tiedätkö, oot vaan se, että se on... Vähän elämä se on. Hymyilee. Kyllä. Niin sikäli ihan hyvät fiilikset ja ei muuten mitään, kaikki on niinku ihan fine. Joo. Että elämä menee eteenpäin ja katse on jo syksyssä ja keväässä, tiedätkö, kaikkien projektien ja systeemien osalta ja vitsi, mä unohdin ottaa nyt meihin, mutta meillä on myös hienoja kyniä nyt. Sekin toi iloa minun elämään. Meillä on paskapuhetta, mutta uskon kyniä. Minä pääsen kirjoittamaan, mietin vaikka vitsejä niillä kynillä. Niinpä. Mieti. Vitsi. Voi tulla vaikka mitä taianomaista materiaalia. Niin mieti, jos se kynä onkin se, joka tavallaan saa sun niinku, oikein niinku, vitsisuonen pulppuamaan. Ja niinku, sieltä lähtee yhtäkkiä semmoinen wow, mind blowing. Siis, ja sinua on vain kiittäminen tästä. Ja vain minua. Tästäkin. Ei ketään muuta missään. Ei missään nimessä. Ei. Mutta joo, ei mitään. Mitäs sulle? Mulle kuuluu kyllä oikein hyvää. Ei Tämä oli tosi vakuuttava. Mitä? Oikein hyvä. Siis kun juhannus oli helvetin kiva. Mä en ole ikinä ollut siis kaveriporukalla mökillä. Ja nyt mä pääsin olemaan kaveriporukalla mökillä. Ja kuinka kivaa oli. Oli todella kivaa. Ja meillä oli siellä koiranpentu myös mukana. Ja se oli kivaa ja syötiin hyvin ja paljuiltiin ja käytiin saunassa ja uimassa. Ja oli oikein ihanaa kyllä. Ja siis pakko myöskin hypettää. Siis mulla oli aivan ihana keikka tuossa keskiviikkona. Tuolla Pride-viikolla oli tosiaan Helsingissä toi onko se nyt komiikkaa ja kuorolaulua? Joo. Taitaa olla sen tapahtuman nimi, mikä nyt olikohan 3. kertaa järjestetty. Joo. Muistelisin. Niin oli kyllä niin kuin aivan ihana yleisö ja oli niin ihana päästä kuulemaan siis kuoromusiikkia livenä. Mä en ole varma, onko minä missään muualla kuin kirkossa kuullut kuoromusiikkia. Niin oli aivan ihana Helsingin queer-feministinen kuoro oli siellä tosiaan esiintymässä. Ja oli aivan niin kuin todella kiva. Ja vaikka mä vähän pelkäsin, että mun jutut on taas vähän liian roiseja siihen ympäristöön. Liian roiseja tuommoiseen. No, oli vähän ehkä silleen, kun se alkoi niin ihanasti semmoisella herkällä kuorolaululla. Okei, oli siinä kuorolaulussakin kyllä niinku huumoria mukana, mutta silti niin se tunnelma oli jotenkin niin semmoinen lämmin ja ihana ja rakastava ja sitten mua vähän aina pelottaa ne omat jutut, että miten ne menee, mutta hyvinhän se meni ja Raisa oma heimo kehu mun settiä ja se on minulle suurin kunnianosoitus, mitä minä voin saada. Hän on ihana ihminen. Anteeksi, mun on pakko myöntää, mä en tiedä kuka hän on. Okei. Koomikko, kirjailija. Miksi? Siis tää on varmaan semmonen, että heti kun mä niinku näen tai kuulen joku yhteyden, niin mä oon se tyyppi, mutta niinku nimi ei sano yhtään. Joo. Mitä anteeksi, mä oon tosi pahoillinen Raisa. Ai. Mutta sivistymätön moukka. Me sivistämme Joonasta tämän podcastin jälkeen. Kyllä. Mutta oli aivan ihanaa ja siitä jäi just semmoinen, siis kun sai tehdä niinku isolle yleisölle ja semmoisella isommalla lavalla, niin mä jotenkin uskalsin jopa niinku vähän kävellä siellä lavalla ja vähän ehkä enemmän tehdä semmoisia niinku liikkeitä. Hyvä, sitä mä oon odottanut. Joo. Paikallaan. Koska mä oon niinku tosi paljon paikallaan ja mä niinku, nyt on vähän niinku innostunut siitä, koska mä luen sitä Comedy Bible-kirjaa ja siinä on nyt just noista act-outeista luku, mitä olen lukemassa ja nyt mä oon jotenkin hirveästi katsonut kaikkia
komedispesiaaleja taas pitkästä aikaa ihan innoissani ja just kiinnittänyt huomiota siihen, että miten ne koomikot liikkuu siellä lavalla, koska se on semmoinen, mitä mä en ole tehnyt niin kuin juuri ollenkaan. Kyllä mä niin käsiäni siellä heilutan, mutta just, että mä oon niin kuin tosi liimaantuneena siihen lattiaan. Eikä se välttämättä aina haittaakaan mitään, mutta se on ihan totta. Mä oon itse taas ollut aina semmoinen, ihan nyt anteeksi vien tämän itseäni, ja tämä ei liity mihinkään, mutta haluan puhua itsestäni. Joo. Niin mä oon aina ollut siis semmoinen, mä muistan silloin, kun mä innostuin noista räppihommista silloin joskus 12-vuotiaana, 13-vuotiaana, niin piti matkia. Ja mulla oli nimenomaan se, että mä oon aina matkinut niin kuin elekieltä ja niin kuin kaikkea sitä. Ja sama komiikas jossain vaiheessa, kun mulla oli se vaihe, että mä tykkäsin aina päissään kertoa kavereille niin kuin koomikoiden juttuja. Kun mähän siis tein sitä, että mä katsoin niin kuin ihan maanisesti, mä katsoin niin kuin stand-up-pätkiä ja niin kuin DVDitä ja niin kuin tämmöisiä kaikkia matskua. Niin sitten mä niin kuin tavallaan, mä kopioin ne jutut niin kuin liikeratoja myöten. Niin kuin silleen, että niin kuin, että mulla on joku Ismo Leikolan ekan DVDn puolet vitseistä tulee niinku sillä samalla pönytyksellä, mikä sillä on, tiiäksä, ja niinku sillain, että se on niinku itselle taas ollut aina semmoinen, että mä oon siinä niinku. Siihen mä tarraan tosi nopeasti siihen liikkeeseen, ja siksi mä huomaan myös sen, kun koomikot esiintyy. Jos koomikko on hyvä siinä, että se tavallaan kuljettaa sitä tarinaa myös eleillä ja liikkeillä niin kuin tavallaan, ja just se, että sä voit kävellä, ja jos jutussa tulee käännös, niin sä voit kääntyä, ja se tavallaan korostaa sitä, että nyt mennäänkin toiseen suuntaan, ja niin kuin näin, niin se on kyllä niin kuin, se tuo siihen lisää ulottuvuutta. Jep. Niin ja sitten kun ei ole tullut jotenkin ajateltua sitä ihan hirveästi, koska muutenkin itsellä on niin lapsen kengissä koko komiikkatouhu, niin se just, että on eka ollut ensinnäkin siinä opettelua, että kirjoittaa niitä juttuja ja sen jälkeen se niin kuin lavalla olemisen jännittävyys oikeasti, että niin kuin nyt alkaa ehkä olla semmoinen, että se lavalle meneminen ei niinkään enää jännitä, niin sitten huomaakin, että okei, mulla ehkä nyt on sitten mahdollista jotenkin vapauttaa sitä aivokapasiteettia myös siihen, että mä niin kuin vähän mietin, että miten mä siellä liikun siellä lavalla. Koska niin kuin alkuun mä sain tosi paljon kommenttia siitä, että niin kuin mä oon hirveän niin kuin levottoman oloinen, että että mulla on hyvät jutut, mutta rauhoitu. Mä en taas ole huomannut ollenkaan. Joo, siis että mä ilmeisesti niin kuin jossain kohtaa niin kuin jotenkin heiluin häiritsevästi, mutta nyt taas mä oon saanut kommenttia siitä, että mä oon jotenkin varman oloinen lavalla, tai semmoinen, niin kuin, että on rauhallisen oloinen lavalla, mutta mä en tiedä, onko sekään sitten mun juttu, että mä olisin niinku ihan... Saa olla, niin kuin idolisit Taylorkin on niin hänhän on tosi semmoinen niin kuin, tosi monessa jutussa hän on niin kuin rauhallinen, mutta hän liikkuu kuitenkin. Jep. Että hän ei niin kuin tee semmoista, tiiäksä. Hän ei ole Jussi Simola, joka hyppii ja pyörii ja huutaa, tiiäksä, vaan niin kuin se, että on rauhallinen, mutta koko ajan tapahtuu. Että niin kuin liikutaan ja mennään ees taas, mutta semmoisella tietyllä tapaa rauhassa. Jep, joo. Niin kuin, kyllä. Kyllä, mutta nämä minun kuulumisista nyt meni taas vähän. Älä nyt, eikö tämä on just hyvä. Tämä on just hyvä. Tämä on niin oikeasti. Aina lähtee rönsyille. Mutta se on hauska, mun ensimmäinen ajatus oli, kun sanoit, että sulla tämä niin komiikka on niin lapsen kengissä. Ja mä sanoin, että niin, mut kuitenkin on lapsen kengissä. Ennen se on ollut niin vovon potkupuvussa. Niin. Nyt se on lapsi, jolla on kengät jalassa. Silloin lapsella on kengät jalassa. Kohta lähestyy, tai syksyllä mä oon sitten tehnyt vuoden. Niin se tuntuu pelottavalta ja ahdistavalta ja kaikelta mahdolliselta. Että niinku, silloin rupeaa miettimään sitä, että niinku, miten paljon olisi pitänyt tähän mennessä niinku, oppia ja tehdä ja kaikkea. Että sitten vertailee vielä enemmän itteensä muihin, että niinku, kuinka monta keikkaa ihmiset on tehnyt vuoden aikana. Ja... Siitä tulee tietyn pisteen jälkeen. Mä huomaan, jotkut koomikot tykkää kauheasti numeroista. Niin. Ja kyllä mä ymmärrän, että semmoiset 100 keikkaa, 1000 keikkaa. Niin. 10 000 keikkaa. Ja jos sanotaan sitä koomikosta, että se on tehnyt yli 10 000 keikkaa, niin korostetaan lähinnä sitä, että se on ihan sama, onko se tehnyt 9500 vai 30 000, mutta korostetaan sitä, että hän on tehnyt. Niin. Mutta ei sillä ole oikeasti mitään merkitystä, koska jotkut koomikot on 100 keikan jälkeen parempia kuin toiset on 1000 keikan jälkeen. Niin. Se on niinku, ja toisinpäin. Niinku, niinku, ei se... Mutta joo, siis kyllähän se... Paljon sulla on keikkoja, oot sä
30. 37. Mä ajattelin, että 30 mennään, mutta Joo. en ole varma. Tiedä häiritsevän paljon sun urasta. Niin, ehkä pari kuukautta sen jälkeen niin tulee vuosi meidän podcastiin. Niin! Mieti Hitto. sitäkin. Siihen on onneksi vielä aikaa, että ollaan vasta kuitenkin tehty reilu puoli vuotta. Jep. 8 kuukautta. Tämä on melkein kohta saatana vasta syntynyt. Oi että. Jännittävää. Raskaus on loppu suoralla. Mietin nyt silleen saatana, että sekin tuntuu samaan aikaan sekä lyhyeltä että pitkältä ajalta. Niin, jep. Riippuu vähän, miten sitä ajattelee. Ja mä oon itse asiassa kohta ollut 8 kuukautta ilman alkoholia. Ollaanko me aloitettu? Milloin me ollaan aloitettu tämä podcast? Mun mielestä, jos mä muistan oikein, niin lokakuussa. Okei, joo, kun marraskuun alussa mä oon lopettanut alkoholin juomisen, niin se on Olisiko varmaan meidän ensimmäinen lähetys ollut vasta marraskuussa? Me tarkistetaan se ja kerrotaan teille joskus myöhemmin. joskus. Ei luultavasti muisteta kertoa, mutta... Todennäköisesti. Joo, kun mulla oli taas joku juttu tähän, mutta mä unohdin sen. Ei se mitään. Ei se mitään. Ei meidän tarvitse muistaa mitään. Ei todellakaan tarvi. Niin, olit sanomassa. Niin, että pitäisikö meidän siirtyä. Niin, pitäisikö meidän siirtyä päivän aiheeseen? Jep. Ja mä itse tykkään tässä välissä, haluan sanoa, että päivän aihe, kun käsittelee ruoka-aineksia ja sokeria ja syömistä ja kaikkea. Syömistä ja juomista ja kaikkea semmoista. Kyllä, niin jos on jollain tavalla niin kuin ongelmallinen suhde ruokaan ja syömiseen, niin tämä voi olla semmoinen triggeröivä aihe. Tai jos koet, että sulla saattaa triggeröityä, että itsellänihän on ongelmallinen suhde syömiseen, mutta sitten taas koen, että tämmöinen auttaa itseä taas. Että ihan niin kuin miltä tuntuu, mutta olemme varoittaneet, että nyt puhutaan ruokasuhteesta ja niin kuin siihen liittyvistä asioista. Kyllä. Kaiken muu ohessa. Joo, ja siis tämä koko aihehan lähti tosiaan siitä, että tuli näitä uutisia, että aspartaami voidaan ehkä mahdollisesti, miten se nyt sanotaan, julkaista. En, siis... Kerro sinä. Siis... Niin siis tällä viikolla tuli uutisiin tämmöinen järisyttävä tieto, että aspartaamin luokitusta aiotaan muuttaa mahdollisesti syöpää aiheuttavien aineiden luokkaan. No niin, just näin. Ja tämähän tietysti järisytti kaikki. Oli se sillä, että mä tiesin. Joo. Mutta totuushan on siis se ihan nyt, jos mennään tieteen pohjalta. Eli siis kansainvälisellä terveysjärjestöllä WHOlla on tämmöinen, itse asiassa anteeksi, se ei ollut WHOn suoraan, mutta se on WHOn alaisuudessa toimiva tämmöinen joku toinen järjestö, joka tutkii nimenomaan näitä niin kuin aineiden syöpäriskiä ja niin kuin niiden potentiaalia. Ja luokituksia on 4. On 1, eli varmasti syöpää aiheuttavat aineet. 2A, todennäköisesti syöpää aiheuttavat aineet. 2B, ehkä syöpää aiheuttavat aineet. Ja 3, mä en tiedä miksi on 1, 2A, 2B ja 3, mutta 3 on sitten, että ei aiheuta syöpää. Joo. Ja tässä on vähän ristiriitaista tietoa sikäli, että koska minä katsoin, mä otan siihen myöhemmin. Ja nyt on siis kyse siitä, että aspartaami on tähän asti luokiteltu tähän luokkaan 3, eli ei syöpää aiheuttavat aineet. Joo. Ja nyt se aiotaan siirtää rumpunpärinää 2B-luokitukseen, eli mahdollisesti syöpää aiheuttavia aineita. Ja esimerkiksi mahdollisesti syöpää aiheuttavissa aineissa on muun muassa aloe vera uute. Oho! Kyllä. Että ja sitten siellä oli paahtoleipä myös mun mielestä. Oh. että näin vaarallisesta asiasta me niinku puhutaan, mutta että kun on sellaisia niinku tutkimuksia, joissa on yksittäisiä tutkimuksia, joissa on löydetty jonkinnäköistä ehkä potentiaalia siihen, että syövän ja aspartaamin välillä voisi olla joku pieni yhteys. Niin nyt ilmeisesti luokitusta ollaan 14.7. sitten muuttamassa. Ehkä, sekään ei ole varma, mutta kyllä se on aika varma, kun siitä uutisoidaan tällä tavalla, että näin tehdään, että se on vuotanut sieltä, että näin aiotaan tehdä, mutta ennen kuin se tehdään, niin ei nyt mennä se asioiden edelle. Ja sitten se oli se hassu, että koska
jossain sanottiin, että tähän 2B-luokkaan kuuluu myös kahvi, Aha. mutta esimerkiksi siinä Hesarin jutussa, joka Hesarin artikkeli, siinä oli sitä taulukkoa, niin sitten siinä oli laitettu se 3. ryhmään, eli ei syöpää aiheuttavin, oli laitettu kahvi. Okei. Niin se, että kumpi on oikeassa, olinko mä ymmärtänyt siitä toisesta sen, niin kuin, että joku tietty kahvi tai tietyn joku laatuinen kahvi tai joku tämmöinen, että olisi ollut sitten siinä 2B-luokassa. Joo. Mutta kuitenkin. Niin tästä nyt taas vähän silleen, tiedätkö, jengi meni heti se, että aspartaami aiheuttaa syöpää, ja silleen, että ei, kun nyt siihen suhtaudutaan virallisesti tieteellistä näkökannassa siihen, että sillä on ehkä joku potentiaali aiheuttaa jossain syöpää, ehkä. Mutta ei tiedetä, joten voitte rauhoittua. Sen takia tänäänkin on esimerkiksi, vai oliko se eilen vai tänään tuli jossain uutisissa, että oli myöskin se, että aspartaamin käyttö Suomessa ja muualla todennäköisesti jatkuu ihan entiseen tapaan, koska ei ole mitään löydetty. Siitä on itse asiassa tehty yllättävää, että mä tutkin tätä jossain vaiheessa, koska ärsytti, koska hipit, niin on yksittäisiä tutkimuksia, jotka löytää linkkejä, mutta yksittäisiä tutkimuksia, jotka löytää linkkejä vaikka minkä, niin kuin, tiedätkö, että aivan varmasti löytyy tutkimus, jonka mielestä niin kuin maito aiheuttaa fasismia, mutta, niin kuin, mutta niin kuin se, että yleinen konsensus on, ja kun on tehty semmoisia pitkiä tai niin kuin isoja riippumattomia tutkimuksia, ja sitten on tehty näitä, millä nimellä näitä kutsutaan, kun otetaan paljon tutkimuksia, tutkitaan niiden dataa ja vertaillaan tämmöinen vertailututkimus-tyyppinen, niin ei ole löydetty tähän mennessä mitään semmoista, niin kuin, että kyllä tässä on yhteys. Joo. Mutta että kun on vähän semmoista, että tuolla on vähän ollut jotain, että saattaisi olla joku yhteys, niin siksi sitä luokitusta todennäköisesti muutetaan, koska ei olla nyt aivan varmoja sitten kuitenkaan. Joo. Mutta että sanotaanko näin, että se ei ole mikään nyt tämmöinen, niin kuin, että niin kuin yritetään, vaan niin kuin, että ei myönnetä tai ei tiedetä, vaan se, että tiedetään tosi paljon, mutta kun tiede toimii sillä tavalla, että uutta dataa tulee jatkuvasti niin. Sitten näissä niin kuin yleisesti haluan vaan sanoa tästä, että niin kuin pitää aina muistaa, että just tämä, että kun eri aineet aiheuttaa eri ihmisille. Esimerkiksi jossain salmonella on täysin fine. Ja. Jossain, tiedäksä, ihmiset ei ne sairastu siitä. Ja me taas sairastutaan. Tämä on vähän samanlainen juttu. Että jos joku kemikaalikombinaatio, just sun geenit on semmoiset, että tietyllä kemikaalikombinaatiolla se aiheuttaa sulle jotain. Tämmöisiä on lukemattomia. Niin. Se, että me ollaan oltu täällä universumissa olemassa tosi lyhyen aikaa, ja meidän niin kuin tutkimus ja tiede on ollut vaan niin kuin muutamia satoja vuosia, varsinkin ihmistutkimus, anatomia, biologia, tämmöiset asiat, niin ei me niin kuin tiedetä kaikkea, me opitaan jatkuvasti lisää. Ja niin se vaan, että se niin kuin hipit vetää kaiken niin massiiviseksi. Vitu hipit. Mä oon itsekin aika hippi, mutta kun mua ärsyttää semmoset, tiiäksää, oikein niinku hipit. Oikein hipit. Tai siis semmoista ei ne ole edes niinku oikeat hippejä, semmosia niinku, tiiäksää, peace and love hippejä, vaan ne on tämmösiä luontoäiti hoitaa kaiken hippejä. Viherpiipertäjiä. No ei, toi vähän loukkaava termi. Onko viherpiipertäjä? Ehkä se on vähän loukkaava termi. Kenen? Se väheksyy mun mielestä sitten taas, koska mäkin ehkä on jollain tasolla viherpiipertäjä. Niin on mäkin. Niin. Ja sitten se tavallaan tulee semmoinen väheksyvä, että ihan... No niin, joo. Tiedätkö sä, että juntit käyttää sitä vitu viherpiiperteitä? No joo, vitu juntit. Vitu juntit. Junteilta ei pyydetä anteeksi. Oho, no niin. Mäkin oon vähän juntti. Joo, mutta et sillä tavalla juntti. Joo, ymmärrän. Mitäs aspartaamiherkkuja sinä nautit? Mulla on kyllä siis nyt ollut pahin ja oikeastaan varmaan ainoa, mitä mä nautin, koska mä juon pääasiassa vettä, ja kahvia ja kaljaa, niissä ei ole aspartaamia, mutta Pepsi Max, caffeine free. Max. Ai että, hei, tämä ei ollut maksettu mainos sitten. Tämä oli... Ei, mutta Pepsille terveisiä, että jos haluatte, että on, niin keskustellaan. Täällä on yksi, joka rakastaa Pepsi Maxia ja toinen, joka vihaa Pepsi Maxia. Että... Niin, joo, ei me lähetä sentään tuommoisten paskakorporaatioiden mainosmiehiksi sentään. Tai hinnasta voi aina keskustella. Mutta voidaan ohjata vaikka setalle ne rahat. Tiedätkö, niin voidaan tehdä paskalla hyvää. Mutta
Ei vaan se on ollut semmoinen, että mä olin ennen kokiksen juoja. Siis aito oikea Coca-Cola. Mä vedin kilareita kavereille, jos ne toi mun kämpille jotain halpiskolaa, ei se niinku itselleen. Joo. Mä olin vaan silleen, että eikö mun asuntoon ei tuoda tuommoista paskaa. Se on Coca-Cola Original, ei mitään muuta. Mutta terveyssyistä pari vuotta sitten, siis olin vuosia sitten vähentänyt, mä vedin jossain vaiheessa 3 litraa kolaa päivässä. Joo. Ja näkyy. Niin sitten mä jossain vaiheessa vähensin tosi paljon, ja sitten pari vuotta sitten mä rupesin terveyssyistä. Sitten mietin, että nyt pitää vaihtaa sokerittomia, koska oikeasti se niin kuin alle 2 kaloria, vai onko se alle 0 kaloria? Ei kun alle 0. Mutta siis niin kuin, että käytännössä 0 kaloria tölkki versus mitä se on, 200 kaloria vai 50, 70, 100 kaloria, jotain kuitenkin kaloreita per tölkki. Niin, se on vaan niin kuin terveydellisistä syistä fiksumpi, koska se taas tullaan siihen, että on aina parempi juoda vettä, ei näy logot, mutta tämä on hanavettä muutenkin vaan pullossa, mutta se, että jos nyt, koska ihminen tykkää nautiskella, niin esimerkiksi just mä puhuin tänään sitä, että kun esimerkiksi mä en juo kolajuomia muuten, kuin niinku ruoan kanssa ja tiettyjen semmoisten rasvasten ruokien, purilaisen kanssa, ranskalaiset, pizza, tämmöisten kanssa. Se kola kuuluu siihen makumaailmaan. Se on vaan niinku, mutta en mä juo janoa, mä en tilaa terassilla. Mä juon mieluummin vettä tai niinku vissyä. Ei se niinku, se ei ole mulle semmoinen. Joo. Niin. Joo. Ja sinä juot? Minä juon normikokista. Tai mä oon ehkä se parin vuoden takainen Joonas, joka ei suostu juomaan mitään muuta kuin aitoa Coca-Colaa. Mutta mä oon edelleen sitä mieltä, että se on todennäköisesti parasta. Se on ihan vitu hyvää, mutta kun mä oon muutenkin addiktioille erittäin altis ihminen, mutta no niin. Se oli sitten Joonas, joka veti jotain nenänsä, enkä minä. Niin oksu. Niin se on rankka. Se on rankka. Ja siis mulle se niinku makeutusaineiden maku on semmoinen luotaan työntävä, että josta minä en niin välitä. Varsinkin kolajuomissa. Mä en tiedä, onko mulla niinku muissa limppareissa. No esimerkiksi energiajuomiahan mä oon ollut koukussa kanssa. Niin niistä mä oon yleensä... Entinen addikti myös. No niin, hyvä. Tämä on tämmöinen addiktioiden kokoontuminen. Addiktien? Joo, no niin, ei mitään. Kofeiiniaddiktit, ei anonymous. Ole mitään nautittu ennen tätä lähetystä ainakaan. Anonyymit kofeiiniaddiktit. Joo, niin energiajuomissa mä oon tykännyt juoda niitä sokerittomia taas sitten, mutta kun ei nekään niinku hyvältä maistu. Mä niinku on lantrannut niitä johonkin niinku vissyyn ja kaikkeen mahdolliseen, että niitä on vähän, tiedätkö, kun kunnon alkoholistit juo silleen, että ne pistää vodkaan vettä. Että joo. Se, niin kuin, tiedätkö, se kestää pääsee pidempään. Joo. Ei vittu. Mä saa alas. Mutta joo, siis kun on mua niinku paljon varoiteltu just niinku energiajuomien kanssa siitä, että niinku mietin nyt, mitä kehosi laitat, mutta enpä ole hirveästi miettinyt. Pitäisi varmaan vähän miettiä, koska en mä niinku nyt enää oikeastaan juo energiajuomia aina silloin tällöin. En voi sanoa, että en joisi ollenkaan, mutta en enää juo niinku päivittäin, niin kuin ennen join. Joskus join niinku 2 päivässä, niin se on jo aika rankka. Energiajuomat on turhin mun mielestä niin kuin juomaryhmä, mitä on olemassa. Siis niin kuin, että juokaa enemmän vaikka viinaa, lapset. ei vaan niin kuin oikeasti siis niin kuin energiajuomat on typerin koska ne tekee pelkkää haittaa, niistä ei ole mitään hyötyä. Jos sä kuvittelet, että ne piristää, ei ne piristä. Se crashi on tuplasti pahempi. Onko mukaan? On. Ja niin kuin, kaikki se kofeiinit ja kaikki muut, niin kuin kahvissakin, niin se tekee pahaa. Ei se ole niin kuin missään mittarilla hyvä. Ja sitten just se, että jos sä haluat kofeiinia, sä oot piristetty, juo vaikka kahvia. Se on varmaan puhtain tapa, millä sä voit niin nauttia sitä kofeiinia ja saada sen piristyksen. Et mähän olin jossain vaiheessa, että mä join joka päivä batteria, jota tulee aika kalleinta, koska valkoinen mies vittu länsimaalaisyhteiskunnassa mä voin juoda batteria. Niin ei vaan silloin olin kyllä ihan vitun persa auki, mutta mä en oikein tykännyt mistään muusta. Joo.
niin se oli kyllä karmeita, se addiktio tavallaan. Sitten pääsi kyllä tosi helposti eroon sitten, kun vaan se kävi vahingossa joululomalla. 2 viikkoa joululomaa. Ja ei tietysti joululomalla, että nyt juo joka päivä energiajuomaa. Jep. Sitten mä olin taas menossa joululoman jälkeen töihin silleen, että samaan K-markettiin niin kuin joka aamu. Ja sitten oli silleen, että hetkinen, en mä oon juonut 2 viikkoa energiajuomaa, miksi mä nyt niin kuin taas oon menossa tuohon hyllylle. Ja sitten mä vaan silleen, että no more. Ja sitten se loppui siihen. Sen jälkeen mä en ole koskenut energiajuomia. Kova. Mä oon maistanut kerran joltain kaverit patteryy silleen ihan, että anna pitkästä aikaa pikku. Ja onhan se hyvää, mutta niin kuin, ei se ole se arvosta. Niin, se just, että siihen menee ihan järkyttävä määrä rahaa, mutta se just kans, että niinku niissä on niin paljon kaikkea. Niinku. Siis joku vittu aiheuttaa syöpää, niin ne. Niin, siis se just, että niissä on niinku niin paljon kaikkea paskaa, mitä ei niinku edes, en mä halua niinku lukea, että mitä niissä on. Ei vaan jotenkin. Tuli mieleen tuosta en ole paljon katsonut mitä laitan kehoon, niin eikö jossain olisi kiertänyt se meemi, missä se on silleen, että I try to think about what I put inside me, silleen, no, I've seen your men, like, no you don't. I've seen your boyfriend, sillain, et paljon mieti, mitä laitat. Mutta joo. Niin. Mutta joo, siis se, kun tässä tulee just tähän, että mä muistan mä en tiedä muistatko sä, oot se liian nuori, mutta silloin 10-15 vuotta sitten, kun tuli tää pakolliseksi nämä e-koodimerkinnät. Ja tiedätkö silloin, kun minä olin nuori, niin sellaisia ei ollut. E-koodimerkintöjä ei ollut? Niin. Niin kun jengi meni ihan sekaisin ja ruvettiin puhumaan lisäaineista ja sitä, että niinku, et voi kauheasti kaikkea myrkkyä ja muita. Mutta kun eihän siis, on tosi monta ihan luonnollista niinku ainetta, mitä käytetään, mille on määritelty e-koodi. Niin. Eihän ne niinku järjestään ole niinku haitallisia. Et on tiettyjä e-koodeja, mitkä on haitallisia, mutta niinku ei kaikki. Ja niinku lisäaineet ei ole aina haitallisia. Ne on aineita, joilla saadaan haluttu lopputulos. Joku voisi argumentoida, että joku leivinjauhe on lisäaine. Niin. Koska se on vaan tehty, jotta siitä saadaan puohkea. Niin. Joo. Niinku, ei se ole sen kummempaa. Että totta kai niin esimerkiksi aspartaami on täysin keinotekoinen, sitä ei ole luonnossa. Se on vaan korvike, mikä on vaan niin paljon makeampaa kuin alkuperäinen ja sakkaroosi vai mikä vittu. Joo, se oli joku 100-200 kertaa. Niin, niistä tarvitaan niin vähän, että siinä ei ole energiaa. Jep. Siinä on vaan sitä makeutta. Ja tässä tullaan siihen, että totta kai se on ihan helvetin hyvä, että ollaan tietoisia siitä, mitä syödään ja juodaan ja mitä sinne kehoon tungetaan. Mutta ei tullut. Yritin keksiä jonkun hyvän kaksimielisen jutun tuossa, mutta ei tullut. mutta oikeasti se on hyvä, että mietitään. Mutta sitten se, että kun just nämä tietyn tyyppiset hipit, tiedätte kyllä keitä olette, niin menee äärimmäisyyksiin sen kanssa, että kaiken pitää olla luonnollista ja luomua ja näin. Ja mä itsekin suosin luomua ja niin kuin näin, ei siinä mitään, koska se on taas sitten ympäristökysymyksenä ehkä oleellisempi. Mutta se, että se ei aina tarkoita, että se keinotekoinen tai kemikaali, me ollaan atomeita, molekyyliä, kemikaaleja, kaikki on aineita, niin kuin, se ei automaattisesti tarkoita, että se on paha. Jep. Niin se olisi aina hyvä muistaa. Mutta totta kai, kyllä mä suosin, niin kuin mä yritän minimoida einesten käytön. Mä teen tosi paljon itse tuoreista raaka-aineista, kotimaisista vihanneksista ja niin kuin tämmöisestä teen ruokaa ja näin. Ja totta kai ja ostan paljon luomua ja muuta. Mutta niin kuin joku roti. Joku roti pitää olla, että kyllä jotakin muutakin. Tai siis, että ei kaikki tommoset on ihan hyvästi. Niin. Mitä ajatuksia tämä koko niin kuin tämä aspartaami-juttu? Miten se saisi ekana, mitä sä mietit? Ja minä mietin. Niin, että kun tuli tämä, että aspartaamin luokitus muuttuu, niin no mitä siis sulla tuli mieleen siitä? Minä mietin vaan huolissani kaikkia minun Pepsi Maxia litkiviä ystäviäni. Niin. Mutta ensimmäinen kysymys, tulee uutisotsikko, että aspartaamin luokitusta muutetaan, niin sun ensimmäinen tulee huoli. Niin. Nyt kun kaikki kuolee syöpään. Jep.
Jep. Että on se taas vähän... Mä väitän, että kaupungissa eläminen on enemmän syöpää aiheuttavaa kuin vittu Pepsi Maxi. Et niinku, ei siis Pepsi Maxi on ihan, siis kolajuomathan on myös kaameita niinku terveydelle. On. Mutta tässä tullaan siihen, että niinku esimerkiksi itsellä niinku mun mielestä mua ärsyttää ihan vitusti, jos joku väittää, että sokerikola on parempi kuin sokerit on niinku terveydelle. Niin. Se ei pidä paikkansa millään mittarilla. Mm-hmm. Ja niinku se, että niinku esimerkiksi itselle niin se oli terveyskysymys siirtyä, koska se oikeasti se kaloreiden määrä on niin järkyttävä noissa sokerijuomissa, että jos sokerin määrä, ja sokerikin varmasti aiheuttaa syöpää saatana, kun vedät sitä niin paljon, mutta että niinku kohtuudella kaikkea, mutta että niinku, että se voi olla oikeasti tosi monelle, kun on paljon ihmisiä, jotka juo niinku päivittäin sokerillisia niinku limonaadeja ja tommosia, niin se, että jos sä vaihdat sokerittomia, niin se on sellainen määrä kaloreita, a.k.a. stressiä pois sun keholta, koska jos syöt joka päivä limonaadeja, niin sun haima ja keho on kovilla, vaikka sä et olisikaan esimerkiksi niinku ylipainoinen tai mitään, vaan niinku, että sä vaan juot paljon. Se on niin paljon stressiä ja painetta pois sun keholta, että se on niinku hyvä asia. Totta kai suosikaa mieluummin vettä. Niinku mäkin juon ehkä silleen, huonolla viikolla mä juon ehkä 4-6 tölkkiä niinku viikossa, mutta se tarkoittaa, yleensä mulla menee niin, että jos mulla on vaikka iso pizza, mulla menee 2 tai 3 tölkkiä niinku siinä syödessä. Että se niinku on mun ruokajuoma. Et en mä ole vuosiin juonut, niinku, että joka päivä joisin. Niin. Tai edes 3 päivänä putkeen. Että ei tosi epätodennäköistä. Korkeintaan jotkut, jos on just jotkut, tiedätkö, en juonut juhannuksenakaan. Ostin kyllä mun mielestä tölkin tai 2. Vai ostinko? En tainnut juoda yhtään. Ei. Mutta just tommonen, että jos on jossain hengailemassa ja syödään vaikka pizzaa ja huomenna burgeria ja näin, niin sit saattaa mennä. Mutta kyllä se oikeasti se niinku sokerillisesta vaihtaminen sokerittomaan on terveydelle parempi. Sanokaa mitä sanotte. Kaikki tiede osoittaa näin. Tällä hetkellä se, mitä me tiedetään. Joo. Jos jossain vaiheessa osoitetaan, että nyt kaikki aspartaamin käyttäjät yhtäkkiä kuoli näin, niin voitte tulla sitten osoittaa ja nauraa mulle, että hei, mä oon kyllä kuollut silloin, mutta niinku, voitte tulla kuseen mun haudalle, että olit väärässä. Mä olin väärässä, mutta niinku, tällä hetkellä kaikki informaatio, mitä meidän asiasta on, osoittaa niinku näin, että se on terveellisempää juoda niitä sokerittomia aspartaamilitkuja kuin niitä sokerillisia. Mulla on kieltämättä semmoinen asenne jotenkin aina ollut, että jos minä nyt joskus juon sitä kokista, niin minä haluan, että se on sitä sokerillista, koska minä en voi tietää, mitä siinä niinku makeutetus tai makeutusaineissa, tai jotenkin se on mun aivoissa pyörähtänyt silleen, että niinku makeutusaineet olisi jotenkin paha. Niin, kyllä, joo, ja näinhän sitä markkinointia jossain vaiheessa vieläkin näkee. Jotkut, tiedätkö, tämmöiset, niinku, just tämmöiset terveyskusettaja, tämmöiset just, jotka yrittää myydä jotain 30 keinoa terveelliseen elämään, osta kurssi tästä, tiedätkö, 1500 €. Niin just ne on silleen, niinku TikTokissa näkee jotain videoita, missä ne menee silleen, että tämä tappaa, sokerin versio on hyvä. Joo. Niin se on ihan kusetusta ja se on huijausta. Ja siis kyllä mä tiedän ihmisiä ihan lähipiirissäkin, jotka on ollut jossain vaiheessa silleen, että niissä on vaikka mitään ja silleen. Ja tässä pitää muistaa myös se, että tosi moni näistä tämmöisistä niin kuin propagandajutuista, että ei voi tietää mitä kaikkea siinä on, tulee Jenkeistä. Ja me asutaan EU-alueella, mikä on meille ihan vitun hyvä, koska EU kontrolloi vittu kaikkea. Ja meillä on niin vitusti tiukemmat säädökset. Esimerkiksi mun mielestä hyvä esimerkiksi Mountain Dew. Sehän on Jenkeissä eri Mountain Dewtä, koska sitä ei saa myydä Euroopassa. Jep. Ne myy Jenkeissä tavaraa ihmisille ihan joka kaupassa, joka on kielletty meillä, koska se on niin haitallista. Mikä siinä on? Mä en muista, mikä siinä on, mutta siinä on jotain ainetta, mitä meille ei saa niinku olla ruuissa. Niinku joo. Siellä se ehkä oikeasti pienentää kiveksiä. Ehkä. Mutta niinku tässä tullaan just siihen, että tosi moni näistä jutuista lähtee Jenkeistä, koska siellä se kontrollin määrä on niin paljon pienempi, niin tosi montaa tuotetta on niinku muokattu eurooppalaisille markkinoille sopivaksi sen takia, että niitä ei saa myydä täällä muuta. Niin me ollaan oikeasti verrattain. Totta kai täälläkin sattuu kaikkea. Just vähän aikaa sitten löytyi oliiviöljyt ei ollutkaan sitä, mitä piti olla. Mutta tässäkin me tiedetään sitä vaan, koska niitä tutkitaan. Tehdään pistotarkastuksia ja löydettiin, että hei, holy shit muuten, aika iso osa on kusetusta. Ja sitten se
sanktioita ja kusetus loppuu toivottavasti. Kohti joku alkaa taas kusettaa jollain, mutta kuitenkin pointti. Me ollaan niin paljon enemmän turvassa. Tommosia juttuja, että me ei tiedettäisi. Meilläkin esimerkiksi kaikki, mitä täällä myydään, niin kyllä niille tehdään labroissa pistotarkastuksia. Ainesosaluetteloissa, pakkauksessa pitää oikeasti olla kaikki, mitä siellä on. On asioita, joita ei tarvitse erikseen ilmoittaa, mutta ne on yleensä just semmoisia, että no se on ihan sama, onko nyt siellä. Niin. Että niinku se ei tee mitään mihinkään. Mutta ei siellä yhtäkkiä niin kun on äärimmäisen harvinaista, että meillä pystyttäisiin esimerkiksi vuosia myymään jotain tuotetta, jossa olisi jotain tiedetysti terveydelle haitallista ilman, että me tiedetään siitä. Et ei se täällä meillä niin kuin Euroopassa ja Suomessa ei sitä niin kuin tapahdu. Koska niitä tutkitaan. Ja se on ihan vitu hyvä. Jep. Niin ei tarvitse niin kuin liikaa ressata, mutta on hyvä, siis erittäin hyvä olla tietoinen siitä, mitä pistää niin suuhunsa ja katsoa vähän. Että niin kuin, tutustua niihin aiheisiin. Että saat valita. Enkä mä sano siis sitä, että luomuhipit on väärässä niin kuin siinä, että totta kai se on ihailtavaa, jos sä niin kuin pystyt elämään niin, että sä syöt kaiken vaan, tiedätkö, mahdollisimman puhdasta ja kaikki niin kuin lisäaineet ja kaikki muut niin kuin pois, mitä et vaan niin kuin, niin eihän se et varmaan huonokaan ole. Mutta eihän se tämmöiselle keskivertoihmiselle, joka yrittää selvitä hengissä tästä elämästä, niin jolla on oikeasti velvollisuuksia. Tiedätkö, niin kuin tämmöistä. Eihän se ole mahdollista. Tai sanotaanko näin, että se on niin kuluttavaa, että me vaan palaamme loppuun. Joo. Mutta miten se sanotaan tolleen niin kuin typerästi? En tiedä. Paletaan. Mitä vittua? Miten vaikeeta. Onpa muuten pallaan. Paletaan loppuun, mä sanoisin. Niin mäkin sanoin, mutta Joo. Kuulostaa vitun tyymältä. Paletaan loppuun. Tehdäänkö tästä paitoja? Paletaan loppuun. Paletaan loppuun. Joo, että ei se niinku semmoinen ihan täysin luomueläminen, niin se vaatii aika paljon. Se on tosi paljon resursseja. Ja siis ihailtavaa, jos joku sen pystyy. Mutta niinku, aika usein sitten jossain lipsutaan kuitenkin välillä. Ja sekin on ihan fine. En mä niinku tuomitse. Että niinku, jokainen eläkööt miten elää, niin kauan kuin ei haittaa muiden elämää. Niin, Ja sitten tullaan just näihin juurikin makukysymyksiä, joiden mielestä sokerittomat maistuu shaisselle. Älä sit juo niitä. Mutta niinku tavallaan, että älä myöskään väitä, että sokerittomissa niin makeutusaineissa on niin kuin, noin pahaksi sulle. Ei, sokerilitku on pahaksi sulle. Ja siis molemmat on pahaksi sulle, mutta tämä on vähän vähemmän pahaksi sulle. Niin kuin. Joo, koska sokeri onkin sitten taas oma. No, puhutaanko sun sokeriaddiktiosta? Voidaan puhua. Puhutaanko meidän sokeriaddiktiosta? Meidän sokeriaddiktiosta, koska jos mä kommunisteja ollaan, niin... Ai vittu. Kova. Kommunisteja ollaan. Niin ei vaan, jos mä väittäisin, että en mä ole sokerikoukussa, mä valehtelisin rankasti. Joo. Ja mä väitän, että iso osa meistä on kyllä. Ihmisistä ja varsinkin länsimaisista ihmisistä. Käytiinkin hakemassa tuossa suklaata ennen lähetystä. pakolliset suklaat aina. Pakolliset lähetyssuklaat. Kyllä. Tämä on meidän semmoinen viikon herkkuhetki. Kyllä. Herkutellaan sekä sosiaalisesti että sokerillisesti. Sokerillisesti, kyllä. Mutta joo, mä en edes tiedä, onko mulla ollut elämässä semmoista hetkeä, kun mä en olisi ollut koukussa sokeria. Ehkä hetken aikaa, kun mä... Synnyit. Mitä? Hetken aikaa, kun sä synnyit. Niin. Vai eikö äidinmaidossa siis aika paljon sokerissa? Äidinmaidossa on, ja sitten se just, että sekin vaikuttaa, että miten, minkälaista ruokaa niin kuin äiti syö. Ja siis mun äidillä oli toi, onkohan ollut sitten raskausajan diabetes tai joku vastaava, että en tiedä. Onko sitten, tai on pitänyt katsoa sokeriarvoja tosi rankasti. Että ehkä mä oon sieltä kuule jo saanut jonkun äidinmaidossa jonkun sokeriaddiktion. Mutta joo, että mä kyllä niinku tunnistan sen, että kiitos, niin mikkiä vähän lähemmäs, niin että on ollut kyllä sokerikoukussa niin pitkään kuin muista. Mä oon kuunnellut yhtä kirjaa niinku varmaan, oon mä kerran sen kuunnellut niinku loppuun asti, semmonen kuin mikä hitto, Eron makean himosta. Joo, muistaakseni. Ja on yrittänyt kuunnella sitä
pari kertaa uudestaan, mutta ilman tuloksia. Että mä en tiedä, se on kyllä lähtenyt mulla itsellä niinku semmoisesta tunnesyömisestä. Niinku, muistan silloin, tai siis mun äiti oli niinku kotiäitinä tosi pitkään, ja sitten kun se meni töihin, niin sitten mä niin kun lohdutukseksi siihen, kun jouduin olemaan yksin kotona, niin hain aina pakastimesta, mitä kaikkea äiti oli sinne leiponut, niin että aina lohdutukseksi, kun jouduin pikku Helmi-Raukka olemaan yksin pari tuntia koulun jälkeen, niin olihan se nyt niin kuin iso elämänmuutos. Mä söin naurajuustosta. Mitä? Mä söin naurajuustosta. Mitä vittua? Siis niinku pelkästään jotain. Joo. Hyi. Sitten mut siellä vitutti, kun siellä oli vaan semmoinen pieni nökärä jäljellä se naurajuustopaketissa. Tämä kertoo meistä paljon. Joo, mutta että en tiedä, kuinka paljon siitä nykyään on semmoista tunnesyömistä siinä sokerin puolesta, mutta mulla ainakin. Joo, siis on se kyllä, mulla ainakin niinku sokeri ja herkut ylipäätään niinku liittyy vähän niinku kaikkeen. Silleen, että niinku jos on paha mieli, niin tulee semmoinen olo, että niinku nyt tarvin vähän suklaata tai jotakin. Ja onhan se meidän kulttuurissakin toki semmoinen niinku aina ollut jotenkin semmoinen, että no niin, nyt kun potee jotakin eroa esimerkiksi kumppanista tai jotakin, niin sitten voi ostaa suklaata ja viiniä. Ja jossain vaiheessa varsinkin naisille on keksitty tämmöinen, että suklaa on seksin korvike. Joo, sekin. Sekin on niin käsittämätöntä. Ihan varmaan jonkun suklaayhtiö. Karl Fatserin evil salaliitto. Oi helvetti. Mutta joo, ja siis se just, että niinku sillä suruun syödään sokeria ja sitten myöskin kun on niinku jotakin ilonhetkiä, niin sitten tavallaan ostetaan. Juhlitaan niin, ja juhla-ateriat. Joo. Se on vähän niinku sama ehkä alkoholin kanssa, mitä olen itse huomannut, että sitten niinku, ennen kuin, tai siis silloin kun alkoholia join, niin sitten join sitä myöskin suruun ja join sitä silloin, kun oli jotain juhlistettavaa, mutta sokeri on kyllä mulla ihan samalla tavalla elämässä tuolla tavalla niin kuin läsnä. No. Joo, ja niin kuin siis sokeri on ehkä mun isoimpia ongelmia. Niin kuin nimenomaan ei puhuta nyt valkoisesta sokerista, eihän niin kuin sokeria niin. On kaikkialla, hedelmäsokeri on heti aivan eri asia. Vaikka jotkut on sitäkin mieltä, että niin se syödä hedelmiä, kun niissä on sokeria. Silleen, että nah, bitch, nah. You don't know what you're talking about. Niin kuin silleen, että ja joo, siis eihän sekään esimerkiksi ole terveellistä, että jos sä jatkuvasti vaikka puristat mehua hedelmistä ja vedät sitä, koska ne on ihan vitosti sokeria. Jep. Ei sekään ole hyväksi. Totta kai siinä on vitamiinit ja kaikki, että on se nyt parempi kuin kola. Mutta niin kuin se, että paras on syödä hedelmiä hedelminä, koska siellä on myös ne kaikki kuidut, jotka vähentää sitä sun haimarasitetta. Mutta sokeri on kyllä jo vittu ongelma. Ja mulla on ollut kanssa aina toi tunnesyöminen. Ja puhunut terapiassa. Joo. Ja väitän, että yksi mun niin kuin, mä oon tosi paljon muuttanut terveellisempään suuntaan elämäntapoja viimeisen parin vuoden aikana, mutta yksi isoimpia asioita tulee olemaan se, että kun mä käyn tuolla terapiassa, niin jos mä saisin sieltä, että kun mä voin paremmin, mun ei tarvitse syödä mun tunteita. Jep. Mä opin käsittelemään niitä muilla tavoilla ja toivon ainakin vitusti, että se auttaa. Koska kyllä mun nytkin on siis niin kuin, on helpottunut aika paljon. Ja sitten se, mikä mä oon huomannut itse asiassa, mikä on yllättävä, on se, että mä nykyään melkein aina mä pidän himassa suklaata. Ja. Siis jonkun patukan tai jotain. Koska mä oon huomannut, että mulla on tullut semmonen niin kuin päähän semmonen niin kuin ajatus, että mä ostan kaupasta suklaata, varsinkin väsyneenä, että jos mun tekee mieli vähän makeeta. Jep. Mutta jos mulla on toi joku patukka himassa, niin mä oon siellä kaupassa silleen, että no mulla on se siellä, jos hätä iskee. Niin. Mutta sitten kun se on ollut siellä, tiedätkö, viikkoja, niin se tavallaan niin kuin unohtuu. Siellä mä kaupassa muistan se aina, mutta sitten mä unohdan sen muuten. Ja sitten mä oon silleen, että no mä säästä sen huomiseen. Tullut tosi paljon niin kuin helpotusta siihen. Joo. Ja Jape laittoi chattiin, että 3 kuukautta ilman sokeria, alkoholi vaikeaa, nyt ei säätele koko asiaa. Oho! Se muuten Jape näkyy.
Niin, Mutta eikö toi on oikeasti toi on kova homma. Wow. Ja siis niin kun, itse en edes niin yritä, koska mun mielenterveys vaan niin hajoisi. Joo. Mutta niinku se, että kyllä mäkin olen onnistunut niinku vähentää ihan vitusti. Niin kuin nytkin mä selitin, mä laitoin sulle eilen hirveän listan, mitä kaikkea mässyä mulla on. Mutta nekin on siis semmosia, että esimerkiksi se salmiakki valkosuklaalevy juhannuksesta asti ollut siellä. Joo. Koska ei vaan tullut syötyä. Niin. Ja sitten siellä on Tutti Frutti Chocopussin ostin kanssa sinne juhannukseksi. Ei tullut syötyä. Niinku, miten siistiä on se, että kertyy vähän samalla tavalla kuin mulla viinakaappikin pursuaa välillä viinaa, kun ei tule juotua. Jep. Ja mässykaapissa on mässyä, kun ei tule syötyä. Niin. Ja sitten siitä tulee semmoinen hirveä voittaja-olo, että ei vitsi, siis mä oon ollut näin pitkään syömättä herkkuja niin kuin muuten vaan, että näitä kertyy. Joo, siis se on. Koska kuitenkin on edelleen se tavallaan se toimintamalli siellä päässä, että ostat, hankit. Että jos sä haluat pitää mukavaa chilliä lauantai leffailtaa, niin sä haalit kaikkia mässyä. Mutta sitten se on niinku huono, mutta sitten kiva, jos ei sitä tuu, jos ei niin kun, ei tule syötyä. Niin sitten siis tavallaan kiksit, että se on vähän niin kuin molempaa. Ja mä oon kyllä huomannut sinänsä, että niinku, iän myötä ei ehkä niinku olekaan enää niin silleen makean perää. Tai silleen, että niinku vähemmän kuitenkin. Mä luulen, että se saattaa vähentyä. Ei kaikilla, mutta kyllä mäkin oon jotenkin ajatellut, että se on semmoinen, että ainakin ei tule samalla tavalla vedettyä karkki. Niin. Mutta sittenhän kyllähän sitä makeeta sit muuten, että esimerkiksi jotkut käyttää ruoanlaitos hirveästi, mikä on aika yllättävää, että jotkut laittaa oikeasti niinku ruokaan sit kaikkeen. Saattaa käyttää sokeria, hunajaa, niinku sille, että sit sitä tulee yllättävän paljon. Saattaa olla, että ei muuten, mutta sitten just kolaa vetää tai energiajuomia. Niin niinku, että jostain sitä aina tulee, että yllättävän paljon ihmiset sit käyttää kuitenkin. Niin niin sokerittomuus aiheuttaa samanlaista sosiaalista painetta kuin Prenko, kun netisti ilmoittaa, että ei kiitos jengiä, että mikä vittu sua vaivaa. Joo, ja toi on tosi perseestä. Ja siis mä oon ollut varsinkin niin kuin alkoholin suhteen toi tyyppi. Joo. Niin kuin mä oon ollut se, että tän nyt vähäsi. Joo. Jossain vaiheessa tajusin, että not fucking cool, koska on ihmisiä, jotka ehkä oikeasti haluaisi olla ilman. Niin kun, että se on ihan sama, mikä se syy on. Niin sun muiden syömistä juomista ei kuulu sulle. Jep. Joo, ja toi on kyllä ihan totta, että siis varmasti, tai niinku sokeria on tosi helppo kyllä verrata alkoholiin. Ja niinku, kun se on niin normaali. Niin, että se just, että niinku semmoinen herkuttelu, että jos sä yhtäkkiä niinku kieltäydyt jostain herkuista, niin se voidaan niinku nähdä semmoisena tosi niinku jotenkin. Toisaalta mä en nyt halua niinku pilata tätä mitenkään, mutta sitten taas on, sanotaanko näin, että tuommoinen niinku sokerittomuuskin, niin tavallaan mä ymmärrän sen. Joo. Mutta sitten jos mennään näihin ketohörhöihin, että niinku ei oikeasti sallita itselleen mitään herkkuja koskaan, niin mun mielestä, siis mä henkilökohtaisesti, niin kuin mä sanoin, mä en puutu muiden syömiseen, mutta mulle se on aina vähän outoa ja vähän surullista. Niin kuin silleen, että mä ymmärrän, että sä välttelet sokeria ja sä et halua aina, kun joku tarjoaa jotain, että otatko niin turhanpäiten. Niin. Mutta jotenkin se semmoinen niinku ehdottomuus, se on outoa. Niin kuin silleen, että en mä rupea väittää kellekään vastaan, mutta just se, että jos et sä nyt voi jumalauta, että esimerkiksi jos joku on leipunut vaikka kakku, niin kuin silleen jotain erityistilaisuutta. Ja sit sä et halua edes paistaa pientä palaa, eikä niinku sen takia, että kyse olisi mistään semmosesta, niinku, että okei, jos sulla on nyt niinku struggle, että sä oot vaikka aloittanut just niin, näin, niin totta kai kun kyse on siitä, että sen pitää olla fine, jos joku sanoo, että ei kiitos. Sitten sä et kyseenalaista sitä, se ei ole niinku sun asia. Mutta mulla täällä pään sisällä mä saatan olla silleen, että et varsinkin jos toisella on se syy on vaan se, että ei kun mä oon täällä keto, mä oon nykyään keto. Niin sit mä oon vähän silleen, että joo, vittu. Niin kuin pääni sisällä, mutta niinku, se ei kuulu mulle. Siis jokainen saa tehdä ihan mitä tykkää. Kehorauha, ruokarauha, juomarauha. Kyllä. Niinku, ja sitten se toi varsinkin alkoholin puolella, ja mun mielestä toi sokerittomuus vähän menee samaan kategoriaan. Kyllä meidän pitäisi, niinku, mä oon ainakin niinku ruvennut silleen, että mä sanon suoraan ihmisille, niin kuin esimerkiksi sulle, että vitsin siistiä, että sä oot ollut juomatta. Ja niin kun mä tykkään ihmisistä, jotka niin kuin streittailee, koska niin kun, se ei ole koskaan pahasta. Se ei tee pahaa kellekään. Että niin mä haluaisin, niin kun, että vaikka mä itse oon niin kun, että mä käytän alkoholia, niin kyllä mä haluan olla silleen, että vitsi hyvä Jeesus. Älä juo, vittu. Älä puutu enää. Jos ei se ole sun juttu, niin älä.
niin kuin kannustaa siihen, Jep. koska se on hyvä asia. Että niinku, mä jotenkin tiedän. Mulla oli tähän joku jatkopointti, mutta se meni jo jonnekin. Mulla tuli jostain syystä nyt mieleen se, että niinku silloin kun en mä ihan hirveän pitkään juonut silloin, tai niinku alkoholia siihen aikaan, kun aloitti stand-upin, mutta se just, että kun treeniklubeilla on aina se, että saa pari hanajuomaa ilmaiseksi, niin sitten kun piti opetella siitä pois, että niin kuin ei ota alkoholia siellä keikoilla, niin nyt mun pitäisi opetella pois siitä, että mä en joka kerta jois vaan pittu pelkkää kokista siellä, koska pahimmassa tapauksessa kokista saa niin paljon kuin haluaa, koska niin kuin yleensä on... Eikö vissyys? Kyllä, siis niin kuin se just, että niin kuin vissyä mä oon jonkun verran, ja siis... Ei just, niistä drinksui, pyydä sinne sitruunaa ja muuta. Japeelta opittu se, että niin kuin, olikohan puolet soodavettä ja puolet spraittia, ja sitten siihen joku lime-siivu. Niin sekin on niinku ihan todella hyvä, vaikka siinä on vaan puolet sitä limpparia. Niin ja muutenkin mä taas tykkään ihan vaan siis soodavedestä. Niinku, niin, ja sitten sinne sitruunasiivu. Niin. Tulee niin ihan semmoinen olo, kun vetäisi drinksua. Joo. Ja niinku, ei ihan toimii hyvin. Ja plus kukaan ei ihmettele, kun sä pyörit siellä joku lasikädessä, jos on sitruunasiivu. Niin. Kaikki luulee, että sä oot kossuvissy. Niin. Se just. Se on... Joo, mutta... Kuinka monta kertaa mä oon istunut joku vissylasi kourassa, joku on tullut sitten, vähän isompi kossuvissy. Menkään vaan niin hymyillyt ja nyökytellyt silleen. Joo. Juuri näin. Sitä. Joo, mutta toi on paha aina, kun on tommosia tilanteita, että sitä saa niinku ilmaiseksi. Sama taas kuin alkoholin kanssa, että niinku mulle se, että niinku jossain on tarjolla kokista, niin mulle se on aika niinku huono juttu. Koska kokiksessa niinku jotenkin mä tykkään hapollisista juomista ylipäätään, että siinä yhdistyy se, että se on niin ihanan makeeta ja niin ihanan hapokasta ja se semmoinen oikein jääkylmä kokis. Mulla odottaa kotona 1 tölkki, mua ärsyttää, kun... Siis oli alun perin tarkoitus mennä perjantaina istumaan puistoon, ostin pari tölkkiä kokista sitä varten ja nyt join eilen toisen. Ja nyt mulla on siellä kotona se 1 tölkki kokista ja mä en halua, että se on siellä. Ja siellä se minua hymyillen odottaa jääkaapissa. Mä tiedän sen. En tiedä missä välissä sitä juon, koska oli eilenkin semmoinen hetki, että olin siinä kotona ja just katoin Netflixiä ja mulla oli sipsiä ja dipsiä, mutta oli kuitenkin semmoinen, että niin en mä ehkä tähän enää sitä kokista nyt tarvii, että mä juon vettä tässä välissä. No mä en ymmärrä, chips ja dips vaatii kyllä niin kokista. Joo, se on se full on LSD on. Niin, jep. Ja niin mä en ymmärrä sitä, että mä en pysty juomaan kyllä vettä sipsiä ja dipin kanssa. Okei. Kyllä se vaatii sen. Mutta tää on vähän sama, kun se kolajuoman hapokkuus leikkaa rasvatusuutta. Sama syy, minkä takia burgeriin laitetaan esimerkiksi niin suolakurkku. Ja jotain muuta. Pikke löytyy punasipuli tai jotain, missä on happoi, jotta se leikkaa sitä rasvasuutta. Ja samalla tavalla se kylmä kolajuoma, niin kuin sipsit, pizzat, purilat, tämmöiset jutut, se kuuluu siihen. Mutta mullahan on esimerkiksi just, puhuinko mä tästä tässä aiemmin, että kun mä en juo muuten kolaa. Joo, puhuit. Niin, et just se, että kun mulla on taas se, että kun mä en koskaan ikinä missään tilaisi kokista, ilman, että mä syön jotain samalla. Joo. Niin sitten tavallaan mulle se olisi niinku, että... Ja sitten toi ilmanen viina esimerkiksi on paha, jos sitä on. Niinku tavallaan, koska mä tykkään juoda. Ei se ole siitä. Mä juon nykyään niinku harvemmin ja niinku, sanotaan, että vähemmän. Että mä oon enemmän pystynyt, tai niinku pystyn, mutta siis enemmän tykkään juoda se, että okei, mä otan yhden vaikka lounaalla. Niin. Ja sitten se on niinku, mutta niinku se, että nykyään on mennyt siihen, että jos on vaikka jossain ilmaiset juomat, niin mulle menee siihen, että mä en ehkä juo yhtään enempää, mutta mä juon eri juomia. Joo. Et se ei haittaa, että mä voin vaikka kokeilla jotain, mitä mä en muuten ottaisi, koska kun mä en maksa siitä, niin mua ei vituta, jos se on paskaa. Niin sit mä huomaan esimerkiksi se, että jos on joskus vaikka jotain yksityistilaisuuksia, missä saa juoda, niin mä saatan ottaa jonkun tosi oudon erikoisoluen tai jonkun tämmöisen, ihan vaan, jotta mä nyt testaan, kun kerran ilmaiseksi saa. Mutta se on kyllä sit surullista, kun joillakin lähtee aivan lapasesti. Ilmaisen viinan bileet tarkoittaa sitä, että päätyyn asti vintti pimeäksi. Joku kantaa taksista sisään, toivottavasti kotiin eikä minnekään muualle. Mutta... Meitsi kokiksen kanssa. Niin.
lähtee aivan. Kyllä se on, ja siis niin kuin mun mielestä on sen takia hyvä esimerkiksi, että meillä on sokerivero. Mä toivon, että meille tulisi lihavero. Jep. Joku puhuu jossain, että kohta tulee suolavero. Ei sekään välttämättä. Koska meillä on paljon semmoisia eineksiä esimerkiksi liikaa. Se ei ole kauhean hyvää ruokaa, jos et sä saa siitä hyvää ilman vitullista määrää niin kuin suolaa. Mutta ehkä se menee liian pitkälle. Mutta niinku, kyllä se on, niinku, tää on taas, tässä tullaan tähän meikäsosialisti on niinku sitä mieltä, että kyllä valtio sen verran voi ohjailla, koska ihmiset on tyhmiä eläimiä. Minä olen ainakin tyhmä eläin. Mä en vittu osaa olla ilman, että mua vähän ohjaillaan. Jep. Autetaan, motivoidaan terveellisempään suuntaan. Sokerivero on ylös vaan, ja niinku, että jos haluatte tasapainottaa Suomen taloutta, niin antakaa lapsille ja köyhille vittu rahat ja ottakaa rikkailta ja sokereita mässääviltä paskoilta. Niin minulta. Jep. Minun rikas, mutta sokeria kyllä voin maksaa siitä enemmän. Joo. Niin kuinka moni karkkipussi jäisi ostamatta, kun ne alkaa maksaa saman verran kuin tupakkiaskit? Ai saatana. Mutta silti ostasit silloin tällöin lauantai-iltana niin. karkkipussin, vaikka se maksaisi 10. Mutta et ostaisi vittu suklaapatukkaa vitosella, tiedätkö ihan joka päivä. Niin. Ehkä tässä on meidän niinku juttu. Sokeriveroa vaan rankemmaksi. Mun vaaliteemat oli mummot ja päihdeongelmaiset pois kassajonoista, sokerivero taivaisiin. Mulla oli joku kolmas vielä, mutta mä en muista sitä. Oh no. Sulla alkaa olla vaan ytimekkäästi natsit vittu. Joo, no niin, kato, sulla on kasassa jo. Niin ja siis en ole koskaan lähdössä mihinkään vitun vaaleihin. Äläpä ruppe. Mutta ei, toivottavasti ainakaan. Mä toivon, että tämä on semmoinen asia, joka ei tule tapahtumaan. Mutta. Ai että, mutta kyllä mä nyt odotan sitä että kun mennään tämän jälkeen pizzalle, että kyllä mä siellä sitä kokista haluan. Saat kokista. Ja minä otan oluen. Joo. Syödään ihanaa rasvasta hiilarista pizzaa ja nautiskellaan. Ai että. Niin kyllä kelpaa. Vittu, nyt tuli vähän semmoinen, että ai saatana, mutta ei. Mitä? Ruokaa. Ruokaa. Kuinka pitkään me ollaan? Ei olla oltu vasta tunti, meidän pitää vielä jaksaa jauhaa tästä paskasta vähän aikaa vielä. Mutta ei voi. Hauska oli tänään, ai saatana. Politiikka. Oho, no niin. Mikä se oli? Mäenpää. Vittu persupoliitikko. Heitettiin provinssista vittuun, kun se oli twiittailu vähän liikaa. Tai laittanut johonkin nettiin jotain ränttejä taas sateenkaarijutuista. Provinssi oli perunut sen kutsuvieraspassin ja heittänyt sen vittuun sieltä alueelta. Mahtavaa. Niin on. Yes. Ja ai vittu, kun persut uhriutuu vittu netissä. Joo. Ai saatana, mikä taas alkoi itku. Ja samat persut, jotka muutama kuukausi sitten sanoi, että kulttuuri on luksustuoteet. Ei se kaikille tarvii olla, tiedäksä. Niin ai kyllä nyt yhtäkkiä. Herra Mäenpää nyt vaan sitten pysyy poissa kulttuurin parista, jos ei kerran vittu kiinnosta. Mutta ai saatana tuli niinku, ja vittu semmoiset propsit provinssille, että ei toistaa vittu. Herran ristus. Hyvä. Ja ihanaa, kun tuosta uutisoitiin oikein isosti. Joo. Niinku vitsi. Ai että. Jep. Mitäs kaikkea nyt on tuskakin? Niin on, tuska. Joo. Mä en ole niin raskaan musiikin ystävä, että olisi. En mäkään. Mutta tuskassa on kuulemma tosi hyvä meininki, että jos joskus joku vaikka haluaa tarjota tuskaliput, niin lähden mukaan festaroimaan ihan vaan sen takia, että mä en ollut vuosiin festareilla. Joo. Ja näin. Ja niinku, kyllä sellainen joku bändi varmasti olisi. Niinku, kyllä metallimusiikki on ihan kuunneltavaa, mutta en mä sinne niinku menisi omaehtoisesti. Niin. Että niinku, koska silleen, niinku, että ei ole mun genre. Joo. Että muutenkin festari. Tuossa just kysyy töissä viikolla yksi tyyppi, että oletko käynyt paljon festareilla. Joo, taisi olla 2014 vai milloin oli, kun kävin viimeksi. Tietysti mikä lasketaan festareiksi, mutta esimerkiksi semmoisella, niin kuin mä oon viimeksi käynyt 2014, kun se oli vai 15. Edellinen kerran semmoiselle festareille, missä on niin kuin ihan festarielämää. Joo. Telttoja ja tiedätkö niin kuin semmoista. Joo. Että niin kuin ja sekin oli semmoista, kun mä 2012, 13, 14, niin olin töissä siis pitämässä kojua festareilla. En mä muuten käynyt festareilla, mutta oltiin jäänyt 2-3 festaria kesässä. Joo. Käytiin myymässä kampetta ja ei siis kampetta, vaan tuotteita. Tuotteita. Ihan laillista.
niin se oli taas semmoista erilaista festareelämää, että sä olit siellä tiedätkö, niin myyntikojualueella, Niin. ja sitten meillä oli yleensä teltta, joko se oli sen kojuun sisällä, tai sitten se oli siellä niinku puoliksi, se niinku takaseinän, silleen, että se oli puoliksi sisällä, puoliksi ulkona. Että mä en koskaan tarvinnut poistua siitä kojusta, muuten kuin hakea ruokaa ja vessaa. Sitten vaan mönkin sinne taakse. Joku istui siinä, meillä oli aina 247 kojua auki. Niin. Että joku oli siinä eessä, tiedäksä, ja toinen nukku takana. Ja sitten se vaan oli silleen, että kun yleensä noin mun myyntikojukumppanit oli vähän semmoista enemmän festarikäviä porukkaa, niin se johti siihen, että mä vedin semmoisia 18 tunnin vuoroja sillä kojulla ja sitten ne kävi tiedätkö, tamppaamassa siellä, koska aika psykefestareita tämmöisiä oli, niin kuin mitä kierrettiin pääasiassa. Kerran oltiin myös provinssissa. Oho. Se oli hauska. Joo. Ja muun muassa nähtiin tissit, kun 3 mimmiä ajo yläosattomissa kuplalla. Oho. Vanhalla kuplalla ne ajoi siellä yläosattomissa, mutta sitten se ei kääntynytkään kunnolla ja siinä ei pakki tietenkään oikein toiminut, niin jouduttiin sitten auttamaan tytöt sitten työntämään auto vähän, että pääsivät vittuun siitä. Nyt on kyllä rehkiä juttu. Mutta ei, mutta se oli semmoinen kauhean, se oli semmoinen iloinen festaritunnelma. Joo. Semmoinen, niinku, ja ei ollut mitään semmoista, niinku, että kyllä me vähän nauraskeltiin, että mimmi tuli yläosattomissa saatana, mutta niin. Ei se ollut mitään semmoista, että tulkaas tänne. Ei ollut semmoista setäilyä. Oh no. Ei ollut normasta parikymppisten, tiedätkö se. Oltiin nuoria miehiä silloin. Mutta se oli vaan hyvä provinssimuisto. Kyllä. Ei huono provinssi. Mutta se oli hauska, se oli semmoinen vanhalla kuplalla ajeli. Sitä mies muistelee Free Boobs, voi vittu japenit. Mutta jännästi jäi mieleen. Jännä. Joo, niin siis tämä juttu lähti nyt vähän karkaamaan siitä, kun piti sanoa sitä, että niin, että festarit oli niinku, että olisi kiva toisaalta käydä, mutta mä oon liian vanha telttaille. Joo. Et niinku, kyllä se on sitten sillä lailla, että festareilla pitää mökki ostaa sieltä läheltä ja taksilla alueelle ja jos tarvii, että jos se ei ole ihan vieressä. Jep. Mä muistan silloin, mä aloitin tämän jo niinku silloin 2008 Pipe-festi, kun oli vielä Vuokatissa. Niin 07 oltiin vielä teltassa, niin 08 jo mökkihommia. Että ei tää paska ole kyllä meikäläisen hommia ollenkaan vittu. Että se telttaelämä, ei se oikein. Ja kun siinä vähän mä luulen, että siihen siihen liittyy myös vahvasti jotenkin se alkoholi. Että aika kännissä pitää olla, että jaksaa mönkiä telttaa vittu sillä festarialueella, mikä on täynnä telttoja ja meteliä. Ja jengiä vittu on kaikkia kaiuttimia ja vittu kaikkea, niin se, että sä pystyt siellä ylipäätään mitenkään nukkumaan, niin kyllä se viinaa vaatii. Saattaa jonkinnäköisiä päihdeaineita. Joo. Niin, että senkin takia mä luulen, että semmoinen aikuisten festari meininki, että mökki, sitten mennään festarialueelle, katsotaan keikkoja, juhlitaan, mennään takaisin rauhassa nukkumaan. Joo, kyllä mäkin. Vaikka minä olen vasta 20, paljon mä oon? 26 kai. Paljon mä oon. Muistaakseni 26-vuotias. Ilmeisesti parikymppisillä pitäisi, en mä tiedä, onko minä enää siinä iässä, että minun pitäisi pystyä valvomaan ja olemaan teltassa ja juomaan alkoholia ja kaikkea tuommoista. Mutta ei muakaan jotenkin houkuttele kuitenkaan sitten telttameisinkin enää. Olen kyllä tässä haukotellut tämän jakson aikana niin kuin ihan joku 300 kertaa. Joo, koska koskaan ennen et ole haukotellut. En ole koskaan. Mä oon kuitenkin nukkunut ihan suht, niin kuin, no en mä tiedä hyvin, mutta paljon. Että meillähän oli tänään tarkoitus tulla alun perin 18 tänne studiolle ja sitten mitä puhuttiin, että no miten jos kello 1 tai kello 2. Ja sitten sovittiin, että 13.30, mutta sitten oltiin kuitenkin 2 vasta täällä. Niin. Että hyvinhän tämä taas. No mutta eihän se ole. Ei me olla velvollisia kellekään. Ei me ollakaan. Kyllä. Ja aika hyvin saatiin kuitenkin jumalauta. Koko ajan puhuttiin, että jos 3 aikaa saadaan lähetys päälle niin. Ja saatiin. Saatiin. Et niin kuin. Ja tämä pikkuhiljaa alkaa koko ajan nopeutua tämä ehkä. Tämä setupin. Alkaa tosi paljon. Me oltiin käytännössä 35 minuutissa valmiin. Sitten me
häröiltiin täällä muuta keskenämme saatana, että istuttiin tässä ja selailtiin vähän somea ja jauhettiin paskaa ja sitten, ai niin, pitäisi varmaan se lähetyskin. Puoli podcastia meni niinku ohi, kun jauhettiin täällä muuta. Ei voi. Mitä festareista tuli mieleen, että mitä festareita haluaisit käydä? Hitto, kun mähän on käynyt vaan niinku kerran festareilla ja se oli Flow-festareilla viime kesänä. Oho. Koska siellä oli Gorillas ja mä olin vaan niinku yhtenä päivänä siellä. Okay. Että se nyt, mä en tiedä kuinka festarikokemukseksi sitä voi sanoa, koska söin mä siellä vitun kallista ruokaa ja niinku tolleen, niin kai se niinku lasketaan jotenkin festarikokemukseksi, mutta kun se oli niinku todella mukava. Silleen, että siellä pääsi vessaan niinku ilman jonotusta aina ja siellä oli vesipisteet hyvin ja silleen, että niinku ei ollut ehkä semmoinen perinteinen festarikokemus. Sitä Flow-festari on kyllä aina kehuttu just siitä, että siellä on järjestetty tosi hyvin, että vessoja on riittävästi ja kaikki toimii. Ja jep. Se on kyllä hipsterifestari. Niin, mutta en tiedä sitten, räppimusiikistahan mäkin tykkään tosi paljon, että olisiko sitten joku. Ei, no Blockfesti on aivan hirveä. Niin, siis se just, että kun Blockfesti on ainoa, että se on tuossa holleilla. Niin. Muuten on kyllä boikotoinut jo niin kuin sieltä alusta asti. Alusta asti kyllä, että ei kiitos. Pipefesti meni pilalle siinä vaiheessa, kun siirryttiin Vuokatista pois. Okei. Missä onko se nykyään enää olemassa koko festi? Niin mä en tiedä, onko sitä nyt ollut, ainakaan nyt niin kuin koronan jälkeen ei vissiin ole ollut edes. Se oli pitkään Himoksella tuossa. Joo. Se oli pitkään siinä järkettä. Eikö se ollut Himoksella? Oli se Himoksella. Jossain tuossa. Joo. Ja siellä oli käymässä 2012. Joo. Olin Himoksella Pipefestillä käymässä, kun sain artistipassin tuota. Oho. Kaverilta, joka oli siellä esiintymässä ja kenen kanssa mäkin olin jonkun verran keikkaa heittänyt silloin siinä 2011. 2012. Niin, silloin kävin siellä yhden illan pyörimässä ja toteamassa, että joo, ei ole minun paikka. Näin muun muassa osan Petri Nykordin esityksestä ja totesin, että ok. Joo. Mutta ei kyllä niinku räppifestaritilanne on Suomessa huono. Joo. Koska Blockfesti on se paras vaihtoehto. Joo. Et kyllähän joku tuossa puhuu mun mielestä ylipäätään niinku festareista, mutta erityisesti räppifestareista yli 30-sille. Joo. Saisi ihan olla K30 hip-hop-festivaali. Menisin, koska on nimittäin pikkasen eri artistit ja vähän ehkä fiksumpi meininki. Joo. Koska se räppifestareiden se kyllä niinku se nuoriso, vittu kun ne ei osaa käyttää. Joo. Eikä nekään aikuiset, jotka on jumahtanut sinne nuorisotasolle. Mutta että kun on meitä ihan aikuisiakin hip-hopin ystäviä, niin olisi kiva. K30. Helmikään ei pääse. Hyvän mielen keikka. Ei, kyllä sä pääst jollain päkkäripassilla. Mutta joo. Ja Himoksella oli muuten Pipefestillä oli myös semmoinen tilanne, että mä muistan vielä, kun oli sen verran kuitenkin, mä olin vähän, en ollut niin varma itsestäni. Oli härä, kun käveli sieltä jostain lavojen takaa, oli menossa vaan niin kuin alueelta vissiin mökille päin, mitähän vittua. Niin sitten katsoin, että kun mulla oli artistipassi, niin. Mä olisin saanut mennä sinne päälavan bäkkärille, tiedätkö, sillä oli kaikki ruuat ja kaikki, mä olisin saanut mennä sinne, eihän mä tietenkään mennyt. Mä olisin voinut, mulla oli siis siihen oikeuttava passi. Sä et mennyt. Mä en mennyt. Ja sitten oli paha, kun mä näin Paleface käveli siitä sinne niinku taakse. Sitten mä olin siltä, että ei vittu, mä en ollut koskaan nähnyt sitä liveä. Nythän mä oon niinku nähnyt sen niinku ilmi elävänä ja jutellutkin hänen kanssa 2 sanaa kerran. Mutta niinku kuitenkin, niin on oikeastaan Reemen tervehdys, mutta kuitenkin. Niin se, tiedätkö semmoinen, että oi vitsi, tossa se on. Vitsin siistii. Se oli kyllä myös semmoinen. Ja sitten ärsyttää jälkikäteen, että mulla oli siis, mä olisin voinut mennä sinne vaan hengaille kaikkien niiden. Mä en edes muista 2012 Pipefestillä, ketä siellä on ollut, mutta siellä on ollut näitä kansainvälisiäkin jotain niinku isoja nimiä. Mä olisin voinut mennä sinne vaan niinku paiskaa kättä ja syömään ja juomaan ja kaikkea. Mä oon vaan silleen, että minä en kuulu tuonne.
Niin ei sitten mennä Ei. mökille. Nykyään käyttäisin tosi paljon röyhkeämmin tollaset. Joo. Tiedätkö, menisi sinne olemaan ihan äijänä. Kuka sä oot? En kukaan. Silleen niin kuin, mulla on vaan tällainen. Mä olen tyyppi, jolla on tämmönen läpyskä. Arvaa kuka sä oot. Sä oot tyyppi, jolla on kans tämmönen läpyskä. That's it. Miten tommosen läpyskän saa, jos ei ole itse esiintymässä? Ei, siinä on semmoinen tilanne, että katsot, tämä ystäväni, joka siellä oli esiintymässä, niin hänen niin kuin porukkaan kuului 4 ihmistä. 2 ei päässyt tulemaan. Okei. Niin minä ja kumppanini niin sitten saimme kysyä, että lähettekö mukaan silleen 4 tunnin varoitusajalla, että, niin, sillä saatiin. No aika kova. Joo. Mutta ei. Ja sehän oli tietysti artistimökki oli kanssa, niin kuin, että siellä saatiin nukkua. Ja niin kuin näin, että esiintyi. Joo. Mutta joo, kyllä siis festarit olisi kiva, että mä mietin kyllä ensi vuonna, että vois, kun toi kehu tuossa yksi kaveri, mitä vittua, no naama tuttu. Joo. Kehu, jos kävi kaupalla, niin sanoi, että hän kävi kesärauhassa Turussa nyt, ja sanoi, että se oli niinku pitkästä aikaa niinku tosi hyvä meininki. Se oli tosi kivasti ilmeisesti se Turun linnan niinku alueelle. Oli niinku osa siitä niinku rakennettu. Ja se sanoi, että tosi hyvä tunnelma, järjestelyt toimi. Toki siellä tosi randomeita niin kuin esiintyjiä tietysti silleen, niin kuin, että jos miettii festareita yleensä, mutta kehu. Niin sitten mä olin silleen, että kun mulla on tää mun jokavuotinen Turun kesäreissu, niin jos mä ensi vuonna voisin ajoittaa se, että jos menisi kesärauhaan. Niin joo. Ja kun se on siellä kuitenkin ihan kaupungissa kanssa, niin sinne niin pääsisi ottaa vaikka ajoissa Airbnbit siitä. Niin, joo. Aika kiva. Niin sitten Porijatsi kiinnostaisi. Mä oon monena vuonna halunnut mennä. Mä oon monena vuonna halunnut mennä, mutta kun se on aina sellainen, liput on ihan vitun kalliit. Joo. Ja sitten se on kuitenkin, se maksat 200 euroa niin lipuista silleen, että siellä on joku 1 tai 2 semmoista, ketä sä oikeasti haluat nähdä. Niin. Se on yleensäkin mun ongelma festareilla. Joo. Niin kuin, että kun siellä on niin paljon sitä ihan hirveätä shaisseä, Porijat siellä on varmaan vähiten sitä shaisseä. Joku Blockfestikin, niin siellä on niin paljon sitä semmoista, mitä mä en niin kuin pysty kuuntelemaan hetkeäkään. Niin sit mä maksaisin niinku ihan vitusti lipuista, että siellä on se 1-2, joka mua kiinnostaa. Se on se festareiden ongelma. Jep. Jos se olisi mitenkään logistisesti niinku mahdollista, niin sinne pitäisi myydä semmosia niinku tuntilippuja. Niinku oikeuttaa sun oleskelualueella 2 tunnin ajan, niin sitten sä voit valita sen väliin, milloin sä meet yli. Että niinku, puolipäivälippuja tai jotain tämmöisiä. Että tällä lipulla pääsee 12 ja sitten jos sut tavataan tai niin kuin, että pääsee vaikka niin kuin ilta 6 eteenpäin. Tai sitten, että toisella pääsee 12-6, jos sut tavataan 6 jälleen sieltä alueelta, niin heitetään vittuun niskaperseotteella. Jotain, että niin kuin, en tiedä. Logistisesti täysin mahdoton varmaan toteuttaa, mutta niin kuin se, että koska se on vaan sille lippuhinnat on liian kovat siihen nähden, mikä se tarjonta on. Mä en ole vielä yhtiäkään festareita ollut silleen, että tuolla on nyt niin monta hyvää esiintyjää. Mä haluun tuolla. Joo. Porijats pääsee varmaan lähimmäksi. Joo. Mäkin siis Flowssa kävin, niin ei mulla ollut oikeastaan mitään muuta siellä kuin se Gorillas, jonka mä halusin nähdä, ja se oli 115 € se 1 päivän. Se on Gorillas. Niin, siis se just, että se on niin kova. Tässäkin sanotaan, että jos tulisi joku Eminem, niin menisin. Joo. Ihan sama mitä maksaa. Joo. Niin kuin silleen, että kerran elämässä nähdä se. Mä oon jopa harkinnut sitä, että ihan vaan siis mä en ole mikään mega Eminem-fani, mutta kyllä mä sitä ei arvostan niin kuin, tavallaan, se on artistina niin kuin, ihan se on yksi historian, niin kuin, ehkä historian kovin räppäri. Niin silleen, kyllä maailman historian kovin räppäri. Niin kuin Kuusmäen jälkeen. Niin, olen mä harkinnut jopa silleen, että menisi joskus Ruotsiin tai Saksaan katsoa, koska olisi se ihan vitu siisti nähdä livenä. Vaikka mä oon enää kuunnellut niitä se uusia levyjä. Niin. Että sanotaanko The Eminem Showhun asti tai Curtain Calls albumiin asti tuli kuunneltua niin kuin kaikki. Ja sitten niin kuin Marshall Mathers ja Slim Shady LP, niin niitä tulee kuunneltu edelleen, ja sitten mulla on niin koneella kaikkea julkaistu, tai semmoista niin kuin, rajallisesti julkaistu, mitä ei julkaistu Suomessa esimerkiksi koskaan. Semmoisia niin ja kokoelma ja levyjä, ja sitten se yksi Beeffi-levy, mä en muista mikä sen nimi enää on, mutta siinä on niin kuin silloin, kun Benzinolla ja Eminemillä oli se Beeffi, ja ennen kuin Proofi kuoli,
niin kuinka ne dissas, niin kaikki ne diss-trackit oli koottu semmoiselle, Joo. tiedätkö? Se oli ihan vitun päheitä kuunneltavaa. Mulla on se vieläkin koneella jossain varettanut sen muksuna jostain. Joo. Niin kuin ihan käsittämättömän siistejä vittu biisejä. Niin. Mutta siihen oli koottu, se oli itse asiassa semmoinen, se ei ollut niinku mikään virallinen levy, vaan se oli vaan joku semmoinen This Me, This You vai This You, This Me. Niinku semmoinen, joku oli koonnut semmoisen, missä oli myös Eminemin näiltä julkaistuilta levyiltä niinku niitä ihan semmoisia, mitkä on niinku, jotka on dissibiisejä niinku levyillä. Niin se oli kyllä myös pähe, niin, mutta sitä kyllä niinku, ja sekin olisi hauska kokea. Mä en ole koskaan kokenut niinku reissua ulkomaille katsomaan jotain showta. Joo. Niin kuin, en ole mennyt katsomaan mitään keikkaa, en ole mennyt festareille. Sitten kun on paljon kavereita, jos mun parhaista ystävistä oli nytkin Defconeilla Alankomaissa. Joo. Hardstyle, niin kuin, tamppaamassa 3-4 päivää sieltä. Sä vittu hillitön meininki. Kymmeniä vai satoja tuhansia ihmisiä. Ja, tiiäksä, joo. Niin, tavallaan en lähtisi sellaisille. Ei ole minun kuppiteetä, mutta joku tommonen, tiiäksä, niin nytkin kaveri oli katsomassa Latviassa vai Liettuossa Rammsteinia, ja niin okei, Rammstein nyt niin kuin, sen jälkeen alkoikin tämä hässäkkä, missä niin, ne on nyt ollut, mutta joku, että olisi joskus siisti ottaa, tiiäksä, niin. mennä johonkin vaikka Ruotsiin, just Globeniin tai jonnekin katsoa jotain isoa, niin ne näkee semmoisen oikeasti, tiiäksä, ison show. Jep. Pistetään. Vaikka meillä on nykyään onneksi, meillä on toi Nokia-areena tossa, että me tullaan varmaan näkemään kyllä oikeasti. Se on niin kuin pohjoismaisella niin kuin tasollakin tosi iso ja hieno nykyaika. Se taitaa olla, onko se Euroopan vai niin kuin pohjoismainen nykyaikaisin niin kuin moderneja areena. Joo. Niin että tullaan varmaan näkemään ihan siistejä niin kuin maailmanluokan esityksiä siinäkin. Niin kuin se, että tavallaan se reissu. Se reissu olisi kyllä cool kokea. Jep. Joo, mäkin tunnen ihmisiä, jotka on lähtenyt ihan vaan just vaikka jonnekin Saksaan niin kuin katsomaan jotain tiettyä bändiä, niin on se. Mullakin on kyllä niin kuin, no Wolfpack on semmoinen yksi funkki-yhtye, minkä haluaisin kovasti nähdä. Wolfpack. Joo. Se on lisää sivistystä mulle. Joo, se on aivan helvetin suosittu, niin se niin kuin tavallaan olisi siistiä, jos ne tekisi enemmän Euroopassa keikkaa, mutta ei ihan hirveästi ilmeisesti tee, että niin kuin jenkkibändi, niin siellähän ne pyörii, niin se on aina ärsyttävää, että vois tulla Eurooppaankin, mutta se just, että sitten kuinka pitkälle olisi valmis itse matkustamaan jonkun yhden bändin takia, niin en tiedä, kuinka paljon rahaa pystyisi laittamaan johonkin yhden bändin näkemiseen. No toisaalta. Mikä on semmoinen bändi, mikä sua harmittaa, että sulla olisi teoriassa niin kun, tai on käytännössäkin ollut mahdollisuus nähdä livenä, mutta et ole vaan koskaan saanut aikaiseksi mennä? Onkohan mulla mitään semmoista? Siis mulla on paljon semmoisia bändejä, jotka on niinku lopettanut, joista mä oon niinku katkeraa, että mä en ole koskaan nähnyt niitä livenä. Esimerkiksi PMMP. Mä oon ollut ihan liian nuori silloin, kun ne on niinku lopettanut, että en mä olisi niinku voinut nähdä niitä. Ukkosmaine olisi ollut ihan vitu ihana nähdä joskus livenä, mutta ne lopetti joskus 2016 ja mä oon vasta myöhemmin alkanut kuunnella niitä. No, tietysti Daft Punk on lähtenyt eri teille, että niitäkään ei pysty enää koskaan näkemään livenä ja ei ne hirveästi livekeikkaa toki tehnytkään, mutta siinä nyt ainakin muutama, mitkä on jäänyt niinku vituttamaan. Mulla on vieläkin semmoinen, mikä olisi vieläkin mahdollista nähdä. Joo. Ja on viimeksi niin kuin tänä vuonna ollut Tampereella keikalla, mutta en ole vaan niin kuin saanut aikaiseksi. No. Ja vituuttanut jo vuosia. Eläkeläiset. Ne on niin kuin semmoinen kova, että mä vieläkin haluaisin mennä keikalle. Joo, miksi et mene? Joku vittu, ne on aina vähän silleen pikkasen inconveniently. Niin kuin tiedätkö, että niin kuin silleen, että mä kuulen niistä keikoista aina silleen, että ai huomenna. Joo. Sillain niin kuin, että no voi vittu. Joo. Niin kuin, että Mutta se on semmoinen, että haluaisin kyllä joku päivä mennä. Mutta siitäkin, tämä tuli mulle siitä mieleen, kun mä mietin, että kun nehän kiertää tosi paljon Saksassa ja Puolassa. Ja joo, sinnehän on tosi suosittuja niin kuin Saksassa ja Puolassa. Tuolla, niin olisi kiva lähteä joskus sinne katsoa, niin kuin, tiedätkö, niin kuin just tätä eläkeläisiä silleen. Niin kuin. Nehän teki saksankielisen levyynkin joskus. Oikeesti? Se ihan vaan sen takia, kun ne on niin suosittuja siellä. Mitä ei. Niin joo, mä en kanssa tiedä, että miksi saksalaiset niin kuin innostu suomenkielistä humpasta. Niin kuin, tai siis mahtava. Humpasta, sehän on suomalainen, hyvin suomalainen niin kuin, tavallaan juttu, mutta siellä innostuttiin, ja ne tekee joka vuosi, vai joka toinen vuosi ne tekee niin kuin, pitkän Keski-Euroopan kiertueen. Kova. Niin kuin, se on aika päheet. On.
Mua muuten jännittää ihan hirveästi. Mä menen ensi viikolla katsomaan. Mä en muista, onko mä sulle tästä selittänyt, että mä oon menossa katsomaan Stepaa ja Evilstöitä. Ne on Kielivelpus. Joo. Nähdään siellä. Oikeesti? Joo. Yes! Joo, koska siis kun mä menen sinne yksin, niin mä oon ollut ihan niinku paineessa siitä, että niinku... Niin, siis mä oon ollut ihan paineessa siitä, että niinku, onko mä tarpeeksi cool menemään räppikeikalle ja onko mä liian tarpeeksi cool menemään sinne yksin ja joo. mitä niinku Minun tapahtuu. ystäväni Miku tulee kanssa mukaan. Ja Ihanaa. Tapasitteko te itse asiassa Mikun kanssa? Ei, ette vielä. Joo, sehän on myös Kajaani. Onko? Kajaani. Yes. Ihanaa. Me ollaan menossa ennen sitä syömään ja muuta. Saat tulla mukaan, jos haluat. Okei, cool. Ainakin näin uskallan tässä kohtaa luvata julkisesti. Voi olla veron puheeni, mutta... Joo. Mutta ei mitään hätää. Tämä tuli just eilen vai toisessa päivänä puheeksi, että se on menossa sinne kans yksin. Joo. Sitten mä olin silleen, kun mä pitänyt nähdä tässä pitkän aikaa, kun en nähnyt ketään taas vähän aikaa. Ja mä olin silleen, no mitä vittua, mä tuun kanssa. Joo. Ja nyt jos sä oot menossa, niin voidaan mennä ystävinä, ei tarvitse tiiäksää. Wow. Joo, mahtavaa, koska siis mä oon Stepaa kuunnellut niinku ihan hirveän pitkään ja sitä en ole koskaan nähnyt myöskään livenä. Ja Evilstööhön mulla on ollut taas semmoinen niinku pelkkä vihasuhde niinku tosi pitkään. Mutta sitten kun ne teki nyt sen yhteisen albumin, niin siitä mä oon taas tykännyt tosi paljon. Mä en ole vieläkään kuunnellut sitä. Etkö? Mä en tiedä, pitäisikö mun kuunnella vai pitäisikö mun kuunnella livenä vasta perjantaina. No siis sekin voi olla. Torstaina on myös stand-up, ootko tuossa sitä katsoa? Mä menossa. Missä? Kesäpojat kiertää. En oo tossa. En. Miksi? Näin enää lippuja. On. Siis kiinnostaisi kyllä kovasti, koska siinä on tiedät, että et ole. No, en ole tulossa. Kieltäydyt nyt tulemasta. No siis kyllä mä niinku tulisin, jos mulla olisi mahdollisuus. Tai niinku mikä sua estää? Se, että mulla ei ole lippua. Nyt niitä saa. Niin varmaan. Pitäisiköhän sitä? Se olisi kyllä aika kiva. No niin. Sitä ajattelin itsekin tässä, että en ostanut lippua vielä, mutta eilen oli vielä lippuja. Ja mä luulen, että jos nyt ihan paniikki, että jos ne liput on nyt tässä välissä myyty loppuun, niin mä luulen, että meillä on ehkä mahdollisuus vedellä jostain naruista, jos me saataisiin vielä pari ylimääräistä lippua sinne myyntiin. Niin. Ja me voitaisiin sitten ostaa. Mm-hmm. Mutta tästä mennään härskisti vaan silleen, niin kuin, katsotaan päästäänkö ilman lippuja katsomaan. Mm-hmm. Ei ole sekaan kerta. Jumalauta. Viimeksi piti mennä saatana ensimmäisen puoliajan jälkeen näyttämään lippuja. Katon nyt, minä olen. Siellä oli lipuntarkastaja kautta lipunmyyjä ihan ihmeessä, että mitä, onko sulla lippu? Joo, ihan ostettu lippu. Ihan ostettu lippu. No se kyllä ostin, kun minä en aina anele almuja ihmisiltä. Että kyllä minä yleensä pyrin ostamaan, koska haluan tukea niin kuin tapahtumia, mutta joskus on niin kuin esimerkiksi sillä, että jos on ollut myyty lippuun, niin on laittanut sille viestiä, että onko niin kuin, jos mä laitan viestiä, että ei, olisiko niin kuin jotain lippuja niin kuin vielä, niin tarkoittaa, että mä voin ihan oikeasti maksaa niin sit lipusta. Se ei ole se ongelma, mutta se, että jos se on myyty loppuun, niin mä en voi mennä sinne tikettiin ja ostaa sitä. Vaan sit mä tarviin suhteita. mutta joo. Mutta meillähän on ensi viikolla kaikkea kivaa. Kaikkea kivaa. Sitten sunnuntaina podcastia taas. Ei, paitsi ei sunnuntaina, vaan lauantaina. Torstai, perjantai, lauantai 3 suuri jumalauta. Mehän nähdään joka päivä. Menee addiktion puolelle kyllä. Ei voi mennä ja mua haittaa yhtään, vaikka menisikin. Mutta hiljainen tuli. Mitä vittua. Mutta joo, hauska viikko tulossa siis. Kyllä. Musiikkia, stand-upia ja podcast. Kaikkea hyvää. Kulttuurin monitoimi-ihmisiä. Ollaan kyllä. Jumalauta. Siis onks viikon negatiivista ja viikon positiivista? Ei, mutta mulla on viikon juttu. Sulla on viikon juttu? Viikon juttu. Annapa kuulua. Viikon juttu on gravitaatioaallot. Gravitaatioautot? Kyllä. Aallot. Aallot. Ei gravitaatioaallot. Joo. Kerro lisää. Joo, siis nythän on kohuttu fysiikkamaailmassa ja tiedemaailmassa tästä nyt pulsar arrey, mikä vittu se oli. Siis tämmöiset
puhutaan siis tämmöisistä, kun universumissa, meidän niin kuin avaruudessa menee tämmöisiä gravitaatioaaltoja, jotka tulee esimerkiksi siitä, kun neuronitähdet törmää tai mustat aukot törmää ja muuta näin. Ja niitä on nyt tässä yritetty 15-20 vuotta niin kuin ollaan huomattu, että tämmöisiä on, ja ollaan päätelty, että ne voi tulla tällaisesta, mutta nyt on keksitty sitten tämmöinen systeemi, että tämmöinen, mä en muista mikä se joku pulsari, joku arräy se oli, ja on keksitty tämmöinen järjestelmä, että meillä on periaatteessa semmoinen niin kuin tällä hetkellä koko meidän niin kuin galaksin kokoinen tavallaan niin kuin tämmöinen niin kuin kaukoputki tai tämmöinen niin kuin vastaanotin, että kun homma on niin että kun me nyt tiedetään, missä kohtaa mikäkin taivaan kappale meidän niin kuin galaksissa on, niin me pystytään tavallaan sen mukaan laskemaan, että kun gravitaatioaallot on siis aika-avaruuden vääristymiä, niin se, että kun se gravitaatioaalto tulee niin kuin tänne niin kuin meille, niin sitten me pystytään tavallaan niin kuin näkemään, missä kohtaa se on missäkin, jotta me pystytään laskemaan, että milloin ja missä se on niin kuin mistä se on niin kuin lähtöisin. Joo. Ja niin kuin, tämä on nyt semmoinen, mikä saattaa niin kuin muuttaa isosti meidän niin kuin fysiikan tutkimusta ja tiedettä siinä, että me pystytään tavallaan analysoimaan paljon kauempaa ja tarkemmin niin kuin näitä mustien aukkojen ja neuronitähtien niin tapahtuu, että mitä meidän universumissa, mitä meidän galaksin ulkopuolella avaruudessa tapahtuu. Wow. Joo, ja se on ollut aika päräyttävää. Ja kyllä, minä en ole fyysikko, minä selitin tämän tosi huonosti, mutta se on niin kuin suurin piirtein näin. Ja nyt on niin kuin tosiaan keksitty, että niin kuin ympäri galaksia on niin kuin 115 vai montako tämmöistä niin kuin pistettä, jonka mukaan me pystytään niin kuin tavallaan laskemaan, että kun ne gravitaatioaallot tulee, pystytään niiden mukana niin kuin luotaamaan vähän sitä, että niin kuin mistä ne tulee ja milloin ne on lähtenyt ja näin. Niin se oikeasti, niin kuin, sanotaanko näin, että ei tarkoita meille yhtään mitään, mutta niin kuin tieteelle ja fysiikan tutkimukselle ja meidän niin kuin tavallaan niin kuin avaruustutkimuksen ja teknologian kehitykselle niin iso juttu. Niin se on niin kuin mun mielestä viikon juttu nyt. No onhan se. Wow. Että otit sen vesipullon siitä pöydältä, vaikka siellä ei ole mistään. Mä oon ottanut tämän monta kertaa tyhjänä tähän, koska mä haluaisin juoda vettä, mutta mä en pysty. Ihana. Siitä sulle vettä. Jäpä tuli tänne oikeasti puhumaan rakettitieteestä. Aika kova. aika kova. Mutta siis mahtava viikon juttu. Mutta viikon positiivinen. Mulla on kyllä siis, mä haluaisin sanoa kyllä se, että se mun keskiviikon keikka on mulle taas, mä oon tämmönen itsekäs narsistipaska, joka tulee aina tänne niinku viikon positiivinen on aina joku Helmin omaa saavutusta tai jotakin, mutta kun se oli mulle, niin se oli... Eihän se pointti on, että se on joku, mikä on itselle positiivista tässä niinku viikossa. Niin, koska se oli mulle todella positiivinen, siitä tuli taas semmoinen olo, että ehkä tämä stand-up ei olekaan minun kohdalla ihan tuhoon tuomittua, koska se oli niinku siitä, jäi vaan todella hyvä fiilis siitä keikasta. Ja mä haluaisin hypettää sitä vielä tässä hetken aikaa itselleni. Niin se on varmaan se mun viikon positiivinen kyllä tällä viikolla. Niin. Mä luulen, että me ei tarvitse erikseen keksiä, että tosta niinku meidän hallitusohjelmassa oli meidän hallitusohjelma oli kyllä, siinä on negatiivisuutta nyt koko kuukaudelle. Että niinku, ei tarvitse uutta keksiä. Mutta siitäkin positiivista esimerkiksi se, että yksi natsi saatiin pois ministerin paikalta. Niin. Että siinä on lisää siinä niinku se on mun viikon positiivinen, että se on niinku, että meillä on tämmöinen henkilökohtainen positiivinen ja yhteiskunnallinen positiivinen, niin nyt vältetään sitä turhaa negatiivisuutta. Kyllä. Jope kysyi, että missä oli keikka keskiviikkona. Puhuttiin keikka sitä alkulähetyksestä, mutta kerro ihmeessä uudestaan. Joo, siis komiikan ja kuorolaulun ilta. Niin, se oli siis, anteeksi, mun piti muuta tähän tarttua aiemmin. Siis, se oli siis, siellä esiintyi, siis oli se queer-feministinen kuoro. Kyllä. Vitsi se oli, mä näin sen siinä sun, kun sä jaoit sen tapahtuman ja muuta, niin mä olin vaan se, että vitsi miten siisti. Joo, kyllä. Queer-feministinen kuoro, vittu. Ihan todella, joo. Ja siis se oli tuolla Koko teatterissa. Joo. Onhan se Koko teatteri taisi olla se nimi. Mikä se on, komedia ja kuorolaulu? Joo. Kyllä. Tapahtumaa. Joo, erittäin ihana. Ihana ja hyvä mieli. Ideoitiinko se?
Ei. Mua harmittaa, koska mä olisin halunnut nähdä niinku oman esiintymisen. Siinä vaiheessa, kun sulle ruvetaan maksaa riittävästi, mä rupean kiertämään sunkaan tuon kameran kanssa. Ehdottomasti. Se olisi kyllä ollut hauska. Mä mietin, kun mä näin sen mainoksen, niin mä olisin, että hitto. Mulla olisi ollut hauska, jos se olisi töissä. Niin. Olisin lähtenyt ehkä mukaan. Joo. Ihan vaan sen takia, että vitsi, miten päräyttäväinen konsepti. Niin, siis se just... Se oli tosi hyvän mielen. Vaikka aluksi kyllä jännitti sille, että miten komikka ja kuorolaulu voi jotenkin yhdistyä, mutta se oli kyllä todella toimiva kombo. Yksi, mihin olisin kyllä myös halunnut katsoa, niin toihan Miksuhan esiintyi tuolla Keiju ja Noiden Kinky Pridella. Joo! Vitsi, mä olisin sen halunnut nähdä. Joo, sama. Ja niin kuin että siellä olisi ollut muutenkin kiva kyllä käydä, mutta ehkä ensi vuonna. Jep. Niin, oli hirveä FOMO muutenkin nyt näistä Helsinki Prideista, kun näki kaikkia ihania kuvia sieltä kulkueesta ja muuta. Niin. Se on hauska, kun mä olin molemmat Pride-viikot töissä. Mä olin sekä Manse Pridein että tämän niinku. Tästä muuten pitää sanoa siis semmoinen ihan tyhmä juttu. Vähän ärsyttää. Tosi monet on nyt silleen, että hyvää Pridea ja Pride-viikko. Hei niin. Silleen, että bitch please, meillä oli Pride-viikko 2 viikkoa sitten. Se oli ihan yhtä tärkeä Pride-viikko. Niin. Mä tiedän, että tämä on nyt Helsingin Pride-viikko, niin tämä on niinku tärkeämpi, mutta ei oo. Mutta tosi monet niinku tavallaan nyt on silleen, niinku, niin. Että nyt on se viikko. Kun niinku nostaa silleen, että ei, 2 viikkoa oli Manse Pride, paljon tärkeämpi. Itse asiassa paljon tärkeämpi. Mutta joo, oli silloinkin töissä. Joo. Mutta kiva myös tänä vuonna, että Pride-tapahtumat selvisi ilman mitään hässäkkää. Joo. Vähän pelotti, koska tässä on ollut tätä väkivallan uhkaa ja muuta ilmassa tässä keväällä, niin vähän jännitti, että vittu, jos tulee joku homma. Mutta sen takia varmaan Pridella oli Helsingissä yli 100 000 ihmistä, että niinku, koska ihmiset ei hyväksy tätä paskaa. Jep. Et ihmiset haluaa, että kaikilla on hyvä olla täällä omana itsenään. Kyllä. Ja se on niinku, tulee taas sellaisia hetkiä, että vitsi, kyllä tämä maailma pikkuhiljaa tästä parempaan päin vaan menee eteen. Niin, pikkuhiljaa. Niinku, ja siisti. Kyllä. Koska mulla on nyt semmoinen idea, mä en tiedä, jaksaako meidän rakas ystävämme Dedi enää, mutta mä ajattelin nyt ehdottaa hänelle, että voisiko hän tehdä meille viikon paskoja silleen, vaikka, että jos ensi viikolla vaikka sitten luettaisiin tämän viikon paskat tai jotain. Koska mulla on ikävä niitä. Ne on viikon paskat siis viikon paskat mä haluan mä en edes muista, takaisin. kuinka monta kertaa näissä Spotify-jaksoissa on ollut viikon paskoja, mutta ne on yleensä siis ollut... Ei ole Spotify-jaksoissa ollut vissiin ollenkaan. Joo. Vai onko ollut ihan yli ekas? Tämä on siis konsepti, jossa yksi kuuntelijamme kerää yhden jakson ajan niin kaikki maininnat sanasta paska, ja sitten me luemme ne tähän jakson loppuun, mutta Kyllä. meidän pitää palkata kuule. Niin mä mietin, että mä kysyn ihan suoraan Dediltä, että jos hän jaksaa, koska pitää ottaa myös huomioon, että ihmisillä on rajallinen jaksaminen tässä elämässä ylipäätään. Niin. Ja niin kuin, että voidaanko me motivoida hänen jaksamistaan jollain, koska se oli oikeasti siis, mä tykkäsin. Mä tykkään viikon paskoista. Viikon paskat oli kyllä. Ikävä niitä. Alkaisiko se muuten ole sitten paketissa tältä päivänä? Lähteekö syömään pizzaa? Me päästään syömään pizzaa. Mä oon niin onnellinen, Joonas. Ai että. Vähällä saa helmin onnelliseksi kyllä. Kyllä. Jumalaat. Mutta kiitoksia rakkaat kuulijat seurasta. Kiitos. Katselijat ja chattailijat myös teidän livessä. Kyllä. Ja muistakaa hei oikeasti, rakkaat ystävät, laittaa meille palautetta. Paskapuhetta, mutta uskon, että gmail.com tai Instagramissa paskapuhetta, mutta uskon, tai minun tai Helmin Instagramiin. Tai vaikka pullopostia, en tiedä miten se löytää meille, mutta niin kuin kaikkea saa koittaa. Mutta olisi tosi ihana saada palautetta. Eikä tarvitse olla varsinaisesti palautetta, se voi olla vaikka joku juttu. Se voi olla vaikka, että hei, tsekkaa tää. Se voi olla kuulumisia, miten teillä menee. Kertokaa, ootteko te muut joku, ootteko te sokerilakossa? Tai kuunteletteko te näitä nukkumaan käydessä? Kyllä, se on se tärkein, mitä me halutaan kuulla. Minä varsinkin. Mutta ja onko jotain muita niin kuin kehitysehdotuksia, jotain. Ja ehdottakaa vieraita. Meillä on tuossa pari vierasta taas vähän niin kuin sovittuna.
silleen niin kuin, että tulee kun tulee, että saadaan aikataulut natsaamaan. Me ei haluta kuitenkaan ihan joka kerta on vierasta, koska meillä on paljon kivempaa kahdesta. mutta hyviä vieraita tulossa, vitsi mä odotan. Kyllä. Ja ehdottakaa, jos teillä on ehdotuksia, että ketä pitäisi ottaa vieraaksi. Jos haluatte itse tulla, niin saa kertoa. Se on niin kuin, ei me välttämättä teitä oteta, mutta saa kertoa. Ja jotenkin kohteliaasti ilmaistaan, että katsellaan. Sellaan syssymällä. Mutta joka tapauksessa kiitos, kun kuuntelette. Kiitos, kun olette mukana tässä meidän matkallamme. Ja seuraavaan kertaan. Seuraavaan kertaan. Hei hei. Moi moi.